Matkansa jälkeen miljonääri palaa kotiin ja löytää äitinsä poliisien käsiraudoissa viemänä. Kylmä ja laskelmoiva miniä esittää väärennettyjä lausuntoja ja valheellisia syytöksiä pakottaakseen anoppinsa hoitoon. Mutta se, mikä vaikutti iäkkään naisen mielenhäiriöltä, paljastaa suunnitellun korruption ja julmuuden verkoston. Jos tämä tarina kiinnosti sinua, muista tilata kanavamme ja kerro meille, mistä kaupungista katsot meitä. Jatketaan. Syyskuun hienoinen tihkusade lankesi Helsingin ylle, kun Antti Korhonen viimein näki Eiran kaupungin osassa sijaitsevan huvilansa mahtavan siluetin. Kello oli lähes 7 illalla ja kaupungin kaoottinen liikenne oli venyttänyt 20 minuutin matkan lentokentältä lähes tunnin mittaiseksi kärsivällisyyden koetukseksi. Mutta millään sillä ei ollut nyt väliä. Vietettyään 15 päivää strategisissa kokouksissa, loputtomissa esityksissä ja yrityspäivällisillä Euroopassa, Antti halusi vain halata äitiään, tuntea jasmiinin tuoksun, jota tämä aina käytti, ja kuulla hänen seesteisen äänensä kertovan naapuruston kuulumisia. Matka oli ollut täydellinen menestys. 1,000,000 sopimuksia oli allekirjoitettu, kansainvälisiä kumppanuuksia solmittu, ja hänen teknologiayrityksensä oli vihdoin saavuttanut tason, josta hän oli unelmoinut vuosien väsymättömän työn aikana. 42-vuotiaana Antti Korhosta pidettiin yhtenä Suomen lupaavimmista yrittäjistä. Hänen nimensä esiintyi alan lehdissä, hänen näkemyksiään innovaatiosta pyydettiin konferensseihin ja hänen omaisuutensa kasvoi eksponentiaalisesti joka vuosi 4. Mutta mikään tästä ei merkinnyt yhtä paljon kuin hiljainen hyväksyntä hänen 74-vuotiaan äitinsä Helena Rouvan silmissä. Tämä oli aina uskonut poikaansa silloinkin, kun kaikki muut epäilivät. Auto pysähtyi vihdoin tilavaan autotalliin. Antti tunsi syyllisyyden piston huomatessaan, että talo oli tavallista pimeämpi. Helena Rouvalla oli tapana jättää kaikki valot päälle, kun hän tiesi poikansa olevan tulossa kotiin, hiljainen tapa sanoa, että hän odotti. Ehkä hän oli unohtanut, ehkä hän oli väsynyt. Antti pudisti päätään karkottaakseen kielteiset ajatukset. Hänen äitinsä oli vahva, teräväjärkinen, elinvoimainen. Hän käveli yhä joka päivä puistossa, noudatti tiukkaa kevyen liikunnan rutiinia ja rakasti hoitaa orkideapuutarhaansa, jota hän viljeli lähes äidillisellä omistautumisella. Mutta jokin oli vialla. Antti aisti sen heti avattuaan autotallin sivuoven ja kuultuaan vaimeita ääniä pääsalista. Jännittyneitä virallisia ääniä, hänen sydämensä alkoi hakata. Hän pudotti matkalaukkunsa lattialle ja juoksi marmorikäytävää pitkin, hänen askeltensa kaikuessa perhekuvilla vuoratuilla seinillä. Näkymä, jonka hän kohtasi, oli kuin painajainen, joka oli toteutunut keskellä kirkasta päivää. 3 poliisiautoa oli pysäköity talon eteen, niiden punaiset ja siniset valot vilkkuivat pahaenteisessä rytmissä, joka muutti elegantin julkisivun kauhuelokuvan kohtaukseksi. 2 virkapukuista poliisia keskusteli hiljaa pitkän naisen kanssa, jolla oli tummat hiukset siistillä nutturalla, nainen, jonka Antti tunsi erittäin hyvin. Laura, hänen miniänsä, hänen ainoan poikansa, Mikaelin vaimo, ja siellä, kaiken sekasorron keskellä, oli Helena Rouva. Antti tunsi ilman karkaavan keuhkoistaan. Hänen äitinsä, aina niin elegantti ja hillitty, oli pukeutunut yksinkertaiseen, vaaleansiniseen puuvilla-mekkoon, siihen jota hän käytti vain kotipäivinä puutarhaa hoitaessaan. Hänen harmaat hiuksensa, jotka olivat yleensä pehmeällä nutturalla, olivat hieman sekaisin, mutta se, mikä särki Antin sydämen, oli hänen kasvojensa ilme. Hämmennys, pelko, avuttomuus. Yksi poliiseista piti hellästi kiinni Helena Rouvan käsivarresta, ikään kuin olisi saattamassa häntä jonnekin. Toinen piti kädessään kansiota, jossa oli asiakirjoja, ja Laura, hänen miniänsä, piti yllä huolellisesti laskelmoitua huolestunutta ilmettä, huulet puristettuina ohueksi viivaksi, silmät hieman kosteina kuin hän pidättelisi kyyneleitä. Antti, mitä sinä täällä teet?
Hän kysyi melodramaattisella äänellä nähdessään tämän ylittävän puutarhan pitkin askelin. Luulin, että palaisit vasta huomenna. Mitä täällä tapahtuu, hän vaati, jättäen naisen kysymyksen täysin huomiotta. Hänen äänensä oli kovempi kuin hän oli aikonut, täynnä paniikkia ja suuttumusta. Miksi talossani on poliiseja? Miksi he pitelevät äitiäni? Laura vaihtoi nopean katseen yhden poliisin kanssa ennen kuin vastasi. Meidän täytyy puhua, Antti. Tämä on hyvin arkaluontoista ja ymmärrän, että tämä on sinulle shokki, mutta... Shokki, Antti keskeytti, hänen äänensä väristen hillitystä raivosta. Palaan matkalta ja löydän äitini kohdeltavan kuin rikollista. Mitä helvettiä täällä tapahtuu, Laura? Missä Mikael on? Poikasi on kotona lepäämässä. Hänellä on ollut hyvin vaikeaa kaiken tämän kanssa, Laura vastasi sillä äänensävyllä, jota Antti oli aina pitänyt teennäisenä, kuin hän olisi harjoitellut jokaista sanaa ennen sen lausumista. Ja mitä äitiisi tulee, Antti, tiedän, että tämä kuulostaa kovalta, mutta olemme täällä oikeuden määräyksen vuoksi. Helena rouva on määrättävä hoitoon oman parhaansa vuoksi. Hoitoon, Antti toisti epäuskoisena. Hänen mielensä kamppaili sanojen käsittelemiseksi. Mihin hoitoon? Miksi? Äitini on täysin kunnossa. Hänellä ei ole mitään terveysongelmaa, joka oikeuttaisi... Juuri tuollainen kieltäminen huolestuttaa lääkäreitä. Laura keskeytti lempeästi ja Antti tunsi halua huutaa. Tiedän, että olet aina ollut hyvin läheinen Helena rouvan kanssa, mutta jatkuvat matkasi, poissaolosi, ovat estäneet sinua huomaamasta merkkejä. Kohtaukset ovat voimistuneet viime viikkoina. Kohtaukset, Antti toisti taas tuntien itsensä papukaijaksi, joka oli juuttunut käsittämättömään luuppiin. Mitkä kohtaukset? Mistä sinä puhut? Laura huokaisi dramaattisesti ja avasi pitelemänsä kansion. Sisältä hän otti esiin useita nidottuja asiakirjoja. Lääkärin lausunnot, Antti. 3 eri psykiatrilta. Kaikki ovat yhtä mieltä siitä, että Helena rouvalla on ollut vakavia kohtauksia, arvaamatonta käytöstä, akuutin henkisen sekavuuden hetkiä. Hän on vaarantanut oman turvallisuutensa. Tuo on valhe, Antti räjähti ja otti 2 askelta eteenpäin, ennen kuin yksi poliiseista nosti kätensä kohteliaana, mutta lujana pidäkkeenä. Äitini on täysin teräväjärkinen. Puhuin hänen kanssaan videopuhelussa 3 päivää sitten, ja hän oli täysin kunnossa. Hän kertoi minulle kukkivista orkideoista, kirjasta, jota hän lukee, ja uudesta reseptistä, jota hän kokeili. Tämä on absurdia. Laura säilytti valheellisen myötätuntonsa ilmeen. Antti, lausunnot eivät valehtele, ja juuri itse vahvistit, että puhuit hänen kanssaan vasta 3 päivää sitten. Olit poissa 15 päivää. Sinulla ei ole aavistustakaan, mitä sinä aikana tapahtui. Kohtaukset ovat ajoittaisia. Hän voi vaikuttaa täysin normaalilta tuntikausia ja sitten yhtäkkiä joutua vaaralliseen sekavuustilaan. Antti poikani, Helena rouvan hauras ääni leikkasi ilman halki ja hän tunsi kyynelten polttavan silmiään. En tiedä, mitä tapahtuu. Nämä miehet tulivat tänne papereiden kanssa ja sanoivat, että minun täytyy mennä sairaalaan. Mutta en minä ole sairas, poikani. En ole. Tiedän, äiti, Antti sanoi yrittäen pitää äänensä vakaana, vaikka koko hänen maailmansa oli romahtamassa. Tiedän, ettet ole sairas. Tämä on virhe. Kauhea virhe. Herra Korhonen, yksi poliiseista puuttui asiaan kunnioittavalla, mutta määräävällä äänellä. Ymmärrän huolenne, mutta meillä on tässä tuomarin antama oikeuden määräys. Asiakirjat ovat kunnossa. Tahdosta riippumattoman hoidon on pyytänyt perhe perustuen lääkärin lausuntoihin, jotka todistavat välittömän hoidon tarpeen. Perheen pyytämänä Antti kääntyi Lauraan päin ilmeellä, jossa sekoittuivat shokki ja raivo. Sinä teit tämän. Sinä pyysit äitini hoitoon määräämistä minulta kysymättä. Minulla oli valtakirja, Antti, Laura vastasi rauhallisesti, ja hänen sanansa olivat kuin isku. Muistatko ne asiakirjat, jotka allekirjoitit ennen viimeisintä kansainvälistä matkasarjaasi? Annoit minulle laajan valtakirjan tehdä lääketieteellisiä ja hallinnollisia päätöksiä perheen puolesta poissa ollessasi. Käytin vain tätä laillista valtuutusta suojellakseni Helena rouvaa itseltään. Antti tunsi maan katoavan jalkojensa alta.
valtakirja. Kyllä, hän muisti. Laura oli vaatinut, että se oli välttämätön varotoimenpide siltä varalta, että jokin hätätilanne sattuisi hänen ollessaan ulkomailla. Mikael oli tukenut vaimoaan, sanoen, että oli järkevää, että jollakulla oli päätösvalta isän poissa ollessa. Ja Antti, aina kiireinen, aina luottaen siihen, että Miniä pitäisi perheestä hyvää huolta, oli allekirjoittanut lukematta kaikkia yksityiskohtia. Miten hän olisi voinut kuvitella, että niitä papereita käytettäisiin tähän? Tämä on manipulointia, hän sanoi, hänen äänensä käheänä. Käytit luottamustani minua vastaan, äitiäni vastaan. Laura huokaisi jälleen, ikään kuin hän olisi tilanteen uhri. Antti, tiedän, että olet järkyttynyt. Tiedän, että tämä on vaikeaa, mutta sinun täytyy ymmärtää, että tein tämän kaikkien parhaaksi. Helena rouva tarvitsee erikoistunutta apua. Klinikka, jonne hänet viedään, on Helsingin parhaita. Inhimillistä hoitoa, erikoistuneita lääkäreitä, kaikki mahdollinen mukavuus. Se on väliaikaista. Vain kunnes hän vakiintuu. Hänen ei tarvitse vakiintua mihinkään, koska hän ei ole sairas, Antti vaati, mutta tiesi häviävänsä taistelun. Poliisit olivat jo tarkistaneet asiakirjat. Oikeuden määräys oli siinä, leimattuna ja allekirjoitettuna, ja Lauralla oli valtakirja. Laillisesta näkökulmasta kaikki oli kunnossa, mutta moraalisesta, inhimillisestä näkökulmasta se oli hirviömäistä. Herra Korhonen, poliisi sanoi uudelleen, tällä kertaa tiukemmalla äänellä. Meidän on noudatettava määräystä. Jos yritätte estää, meidän on ryhdyttävä järeämpiin toimiin. Älkää tehkö tästä äidillenne vaikeampaa kuin se jo on. Antti katsoi Helena rouvaa ja näki pelon hänen silmissään. Pelon, jota hän ei ollut koskaan ennen nähnyt, ei edes silloin, kun he menettivät perheen patriarkan vuosia sitten. Silloin hänen äitinsä oli ollut vahva, kallio, johon kaikki nojasivat. Ja nyt hän oli siinä haavoittuvainen, riippuvainen, hänestä suojellakseen häntä, ja hän oli epäonnistumassa. Minä tulen hänen mukaansa, Antti sanoi äkisti. Jos te viette hänet, minä tulen mukaan. Se ei ole mahdollista tänään, herra, poliisi vastasi. Klinikalla on tiukat sisäänkirjautumisprotokollat. Voitte vierailla hänen luonaan huomenna, alkuvaiheen sopeutumisjakson jälkeen. Alkuvaiheen sopeutumisjakson, Antti toisti katkerasti. Puhutte äidistäni kuin hän olisi eläin, jota kesytetään. Antti, ole kiltti. Laura yritti koskettaa hänen kättään, mutta hän vetäytyi jyrkästi. Älä tee tästä traumaattisempaa Helena rouvalle. Mitä enemmän vastustat, sitä pahempi se on hänelle. Ja se oli Lauran viimeinen siirto. Hän tiesi, että Antti tekisi mitä tahansa säästääkseen äitinsä lisäkärsimykseltä. Hän käytti hänen rakkauttaan häntä vastaan. Poikani, Helena rouva kutsui jälleen, hänen äänensä murtuen. Minä pärjään. Haluan vain, että selvität, miksi he tekevät minulle näin. Luotan sinuun. Antti halasi äitiään, tuntien tämän vapisevan hänen käsivarsillaan. Minä korjaan tämän, äiti. Hän kuiskasi tämän korvaan. Lupaan sen. Tuon sinut takaisin kotiin. Kun poliisit hellästi erottivat Helena rouvan Antista ja ohjasivat hänet kohti yhtä poliisiautoista, hän tunsi jonkin sisällään särkyvän. Hän katsoi avuttomana, kun hänen äitinsä istutettiin takapenkille, hänen hämmentynyt ja pelokas ilmeensä näkyen ikkunan läpi. Laura seisoi siinä, tarkkaillen kaikkea huolellisesti ylläpidetyllä huolen naamallaan. Tiedän, että tämä on vaikeaa, Antti, mutta tulet näkemään, että tein oikein. Helena rouva saa tarvitsemansa hoidon ja on pian takaisin, vakaana ja terveenä. Antti kääntyi hitaasti häneen päin. Hänen ilmeensä on täytynyt viestiä jotain kauheaa, koska Laura otti pienen askeleen taaksepäin. Jos olet satuttanut äitiäni millään tavalla, jos tämä on jonkinlainen juoni, minä saan sen selville, Laura. Ja kun saan, mikään ei suojele sinua seurauksilta. Uhkailetko, Antti, hän kysyi, hänen äänensä saaden kylmemmän sävyn. Lupaan, hän vastasi. Poliisiautot lähtivät
vieden Helena rouvan pois hänen kodistaan, orkideapuutarhastaan, kaikesta, mitä hän tunsi ja rakasti. Antti seisoi siinä, keskellä puutarhaa, jota hänen äitinsä hoiti niin suurella rakkaudella, tuntien hienon sateen kastelevan hänen kasvojaan. Tai ehkä ne olivat kyyneleitä, hän ei enää tiennyt. Laura katosi taloon sanomatta enää mitään, ja Antti, yksin helsinkiläisessä tihkusateessa, vannoi itselleen, ettei lepäisi, ennen kuin ymmärtäisi, mitä oli tekeillä, ja toisi äitinsä takaisin. Muutamaa tuntia myöhemmin Antti istui Päivi Lehtosen toimistossa, tunnetun perheoikeuteen erikoistuneen asianajajan, jonka hän tunsi liike-elämän piireistä. Toimisto sijaitsi modernissa rakennuksessa Mannerheimin tiellä, kokonaan lasia ja terästä, välittäen vallan ja tehokkuuden tunnetta. Mutta Antti ei tuntenut itseään voimakkaaksi. Hän tunsi itsensä avuttomaksi, turhautuneeksi, epätoivoiseksi. Päivi oli 50-vuotias nainen, jolla oli lyhyet ruskeat hiukset ja terävät silmät, jotka tuntuivat imevän itseensä jokaisen yksityiskohdan. Hän kuunteli Antin koko tarinan keskeyttämättä, tehden satunnaisia muistiinpanoja tabletilleen. Kun hän lopetti, Päivi oli hetken hiljaa, analysoiden asiakirjoja, jotka Antti oli tuonut mukanaan. Kopiot valtakirjasta, Lauran näyttämistä lääkärin lausunnoista ja oikeuden määräyksestä. Tämä on ongelmallista, Antti, hän sanoi lopulta, hänen äänensä ammattimainen, mutta ei vailla empatiaa. Allekirjoittamasi valtakirja on todella laaja. Se antaa miniällesi merkittävän vallan lääketieteellisiin ja omaisuutta koskeviin päätöksiin sinun nimissäsi ja sitä kautta myös äitisi nimissä, ottaen huomioon, että olet hänen pääasiallinen, laillinen huoltajansa. Mutta en koskaan kuvitellut, että hän käyttäisi sitä äitini hoitoon määräämiseen vastoin tämän tahtoa, Antti protestoi. Tämän täytyy olla laitonta. Täytyy olla jotain, mitä voimme tehdä. Päivi nyökkäsi hitaasti. Tässä on epäjohdonmukaisuuksia, joita voimme tutkia. Ensinnäkin nämä lääkärin lausunnot. Minun täytyy tarkistaa niiden aitous, varmistaa, että nämä psykiatrit todella tutkivat äitisi ja että diagnoosit tehtiin eettisesti ja ammattimaisesti. Toiseksi, aiomme riitauttaa tahdosta riippumattoman hoidon tarpeellisuuden. Tarvitsemme riippumattoman arvion lääkäreiltä, joilla ei ole mitään yhteyttä miniääsi tai klinikkaan, jonne äitisi on viety. Kuinka kauan se kestää, Antti kysyi, hänen kärsimättömyytensä paistaen läpi. Tahdosta riippumattomat hoidot ovat herkkiä asioita Suomen oikeusjärjestelmässä. On olemassa suojakeinoja potilaiden oikeuksien turvaamiseksi, mutta myös tunnustetaan, että joissakin tapauksissa hoito on välttämätöntä henkilön turvallisuuden vuoksi. Meidän on todistettava, että tämä ei ole yksi niistä tapauksista. Se voi kestää päiviä, ehkä viikkoja. Viikkoja, Antti melkein huusi ja nousi äkisti ylös. Äitiäni lääkitään, eristetään, kohdellaan kuin hän olisi hullu. Emme voi odottaa viikkoja. Päivi nousi myös ylös ja kiersi pöydän päästäkseen lähemmäs häntä. Ymmärrän ahdistuksesi, Antti. Teen kaikkeni nopeuttaakseni prosessia. Mutta minun on oltava rehellinen sinulle. Miniäsi on pelannut hyvin. Hänellä on näennäisesti vankat asiakirjat, laillinen valtakirja ja oikeuden määräys. Tämän purkaminen vaatii aikaa ja strategiaa. Aloita siis heti, Antti sanoi, hänen äänensä täynnä päättäväisyyttä. En välitä kustannuksista. Palkkaa niin monta asiantuntijaa kuin on tarpeen. Tutki jokainen yksityiskohta näistä lausunnoista. Löydä jotain mitä tahansa, mikä todistaa tämän olevan huijausta. Päivi nyökkäsi, hänen ilmeensä muuttuen päättäväisemmäksi. Laitan tiimini heti tähän kiinni. Mutta Antti, minun täytyy kysyä, onko olemassa mitään syytä, mitään motiivia, joka Miniälläsi voisi olla tähän? Jokin perheriita, omaisuuteen liittyviä kysymyksiä, mitä tahansa, mikä selittäisi, miksi hän ryhtyisi niin jyrkkiin toimiin. Antti oli hetken hiljaa, hänen mielensä työskennellen nopeasti. Laura oli aina ollut kunnianhimoinen, sen hän tiesi. Hän oli kotoisin ylemmän keskiluokan perheestä, opiskellut oikeustiedettä, rakentanut kohtuullisen uran yritysjuristina ennen naimisiin menoa Mikaelin kanssa. Mutta häiden jälkeen
Hän oli käytännössä hylännyt ammattinsa, omistautuen sille, mitä hän kutsui perhe-elämän hallinnaksi. Antti oli aina pitänyt sitä outona. Laura ei vaikuttanut naiselta, joka tyytyisi olemaan vain kotiäiti. Äitini hallitsee merkittävää osaa perheen omaisuudesta, Antti sanoi lopulta. Kun isäni kuoli, hän jätti jälkeensä järjestelmän, jossa äidilläni on aktiivinen rooli päätöksenteossa. Kyse ei ole vain osakkeista ja sijoituksista. Kyse on kiinteistöistä, yrityksistä, osakkuuksista. Jos äitini julistettaisiin vajaavaltaiseksi, Lauran valtakirja sallisi hänen tehdä päätöksiä äitisi puolesta, Päivi täydensi, hänen silmänsä loistaen ymmärryksestä, ja jos äitisi on hoidossa, tavoittamattomissa, kohdeltuna henkisesti epävakaana, kuka kyseenalaistaisi nämä päätökset? Juuri niin, Antti sanoi tuntien pahoinvointia tajutessaan, kuinka laajasta asiasta oli kyse. Tässä ei ole kyse mielenterveydestä, kyse on rahasta, kyse on vallasta. Laura haluaa hallita perheen omaisuutta. Päivi palasi tuolilleen ja alkoi kirjoittaa nopeasti tietokoneella. Tämä muuttaa kaiken, hän sanoi. Jos voimme todistaa, että hänen motiivinsa on omaisuus eikä lääketieteellinen, meillä on paljon vahvempi tapaus, mutta tarvitsemme todisteita. Tarvitsemme jotain konkreettista, joka osoittaa, että hän toimii vilpillisesti. Sitten me löydämme sen, Antti sanoi, hänen äänensä saaden rautaisen päättäväisyyden sävyn. Tutkin Lauran jokaista liikettä. Saan selville, mitä hän juonii, ja todistan, että tämä kaikki on valhetta. Ole varovainen, Antti, Päivi varoitti. Jos Laura huomaa, että tutkit, hän voi ryhtyä toimiin peittääkseen jälkensä. Tai pahempaa, hän voi käyttää valtakirjaa tehdäkseen vielä jyrkempiä päätöksiä äitisi suhteen. Antti tunsi kylmän väreen selässään. Luuletko, että hän voisi vahingoittaa äitiäni? En tiedä, Päivi vastasi rehellisesti. Mutta kun kyseessä on niin paljon rahaa, ihmiset ovat kykeneviä käsittämättömiin tekoihin. Meidän on toimittava nopeasti, mutta myös älykkäästi. Kun Antti lähti Päivin toimistosta, kello oli jo yli puolen yön. Helsinki, joka ei koskaan nuku täysin, sykki yhä elämää hänen ympärillään. Neonvalot heijastuivat sateen jättämistä lätäköistä, autot kiisivät pitkin katua, ihmiset palasivat baareista ja ravintoloista. Mutta Antti ei nähnyt mitään siitä. Hänen mielensä oli kiinni yhdessä ainoassa kuvassa. Äitinsä pelokkaat kasvot, kun häntä vietiin pois. Helena rouva, joka oli aina ollut hänen kallionsa, hänen voimansa ja viisautensa lähde. Nainen, joka oli kasvattanut hänet yksin isän kuoleman jälkeen, joka oli uhrannut omat unelmansa varmistaakseen, että pojalla olisi kaikki mahdollisuudet. Ja nyt hän oli pettänyt hänet. Ei, Antti korjasi mielessään astuessaan autoonsa. Hän ei ollut vielä pettänyt. Tämä oli vasta alkua. Laura oli ehkä voittanut ensimmäisen taistelun, mutta sota oli vasta alkamassa. Hän käynnisti moottorin ja alkoi ajaa Helsingin katuja ilman erityistä määränpäätä, tarviten vain liikettä, ajattelua, suunnittelua. Mikael. Hänen poikansa oli seuraava pala tässä palapelissä. Jos Laura oli kaiken takana, Mikael tiesi. Hänen täytyi tietää. Tai vähintäänkin hänen täytyi epäillä jotain. Antti otti kännykkänsä ja soitti poikansa numeroon. Puhelu meni suoraan vastaajaan. Hän yritti vielä kahdesti. Sama tulos. Mikael vältteli hänen puheluitaan. Se kertoi paljon. Antti päätti sitten, että hän menisi tapaamaan poikansa seuraavana päivänä, henkilökohtaisesti, kasvotusten, jolloin Mikael ei voisi paeta. Hänen oli ymmärrettävä poikansa rooli tässä kaikessa. Mikael oli heikko, Antti tiesi sen. Oli aina ollut, helposti vaikutettavissa, epävarma, jatkuvasti hyväksyntää hakeva. Juuri sellainen henkilö, jota Laura voisi helposti manipuloida, mutta Mikael myös rakasti isoäitiään. Pienestä pitäen hänellä oli ollut erityinen side Helena rouvaan. Tämä lohdutti häntä, kun muut pojat kiusasivat häntä koulussa, rohkaisi häntä, kun hän luovutti liian nopeasti, ja otti hänet syliinsä, kun Antti oli poissa, kiireisenä rakentamassa yritysimperiumia. Jos Antti onnistuisi saamaan Mikaelin näkemään, mitä Laura todella teki, hän saattaisi saada liittolaisen, tai vähintäänkin poistaa esteen tieltään.
Seuraavat tunnit olivat pakkomielteisten ajatusten ja strategisen suunnittelun sumua. Antti teki mielessään listan kaikesta, mitä hänen piti tehdä. Tavata Mikael, tutkia klinikkaa, jossa hänen äitinsä oli hoidossa, palkata yksityisetsiviä selvittämään kaiken Lauran viimeaikaisista liikkeistä, tarkistaa perheen taloutta nähdäkseen, oliko siellä jo epäilyttäviä siirtoja. Kun hän vihdoin saapui kotiin, huvila oli hiljainen ja pimeä. Juuri sellainen kuin hän oli sen jättänyt, mutta nyt se tuntui erilaiselta. Tyhjältä. Kuin Helena rouvan poissaolo olisi imennyt kaiken elämän paikasta. Antti käveli äitinsä huoneeseen, ovi oli raollaan. Hän työnsi sen hitaasti auki ja sytytti valon. Kaikki oli juuri niin kuin hän oli sen jättänyt. Sänky moitteettomasti pedattuna kukkakuosisella päiväpeitolla, jota hän rakasti. Kirjat siististi järjestettyinä hyllyssä. Pehmeä jasmiinin tuoksu leijui yhä ilmassa. Valokuvat peilipöydällä, jotka näyttivät vuosikymmeniä hyvin elettyä elämää. Antti istui sängylle ja otti yhden valokuvista. Se oli vanha, haalistunut kuva, jossa nuori Helena rouva hymyili säteilevästi miehensä vieressä, Antti lapsi sylissään. Yksinkertaisempia aikoja, onnellisempia aikoja. Tuon sinut takaisin, äiti, hän kuiskasi tyhjään huoneeseen, riippumatta siitä, mitä minun on tehtävä, riippumatta siitä, kuinka kauan se kestää. Minä korjaan tämän. Ja kun aamunkoitto lähestyi, Antti Korhonen, miljonääriyrittäjä, joka oli rakentanut imperiumin tyhjästä, neuvotellut kansainvälisten sijoittajien kanssa ja valloittanut markkinoita, huomasi kohtaavansa elämänsä tärkeimmän haasteen. Pelastaa äitinsä jonkun kynsistä, jota tämä oli luottanut kuin perheenjäsentä. Sota oli alkanut. Seuraava aamu saapui aralla auringolla, joka yritti murtautua Helsingin yllä leijuvan harmaan pilvikerroksen läpi. Antti ei ollut nukkunut. Hän oli viettänyt koko yön kotitoimistossaan, analysoiden taloudellisia asiakirjoja, soittaen kontakteille, jotka voisivat auttaa häntä, ja laatien strategioita. Hänen kätensä vapisivat väsymyksestä ja kofeiinista, mutta hänen päättäväisyytensä pysyi horjumattomana. 7 aamulla hän oli jo autossa, ajamassa kohti Mikaelin ja Lauran asuntoa Töölössä. Helsingin aamuliikenne oli ennustettava kaos, mutta Antti tuskin huomasi sitä. Hänen mielensä oli kiireinen harjoitellessaan, mitä sanoisi pojalleen. Miten lähestyisi asiaa saamatta Mikaelia sulkeutumaan täysin? Miten herättäisi hänessä jonkinlaisen perheuskollisuuden tunteen, joka saattoi olla uinuksissa Lauran vaikutuksen alla? Talo, jossa Mikael asui, oli moderni, peililasi julkisivulla ja tiukalla turvallisuudella varustettu. Antti ilmoittautui alaovella ja muutaman ikuisuudelta tuntuneen minuutin odotuksen jälkeen sai luvan nousta ylös. Hissin noustessa hiljaa 15 kerrokseen hän hengitti syvään yrittäen hallita raivon, turhautumisen ja surun sekoitusta, joka uhkasi purkautua. Mikael avasi oven ilmeellä, jonka Antti tunsi hyvin. Se oli jonkun kasvot, joka olisi mieluummin missä tahansa muualla tekemässä mitä tahansa muuta. Hänen poikansa oli 30, mutta näytti nuoremmalta, äidiltään perityillä herkänpiirteisillä kasvoilla, jonka Antti oli menettänyt Mikaelin ollessa vielä lapsi. Ruskeat hiukset sekaisin, silmien alla syvät varjot, vaatteet ryppyiset kuin hän olisi nukkunut niissä. Isä, hän sanoi yksinkertaisesti, ilman innostusta. En odottanut sinua näin aikaisin. Minun täytyy puhua kanssasi, Antti sanoi ja astui sisään odottamatta kutsua. Isoäidistäsi, siitä mitä vaimosi teki. Mikael sulki oven hitaasti, välttäen isänsä katsetta. Laura ei ole täällä, hän lähti aikaisin hoitamaan joitakin asioita. Parempi niin, Antti vastasi ja katseli asuntoa. Se oli elegantti, kalliilla ja modernilla maulla sisustettu, mutta ympäristössä oli jotain steriiliä, kuin kukaan ei todella asuisi siellä. Ei perhekuvia seinillä, ei henkilökohtaisia yksityiskohtia, vain design-huonekaluja ja nykytaidetta. Mikael, sinä tiedät mitä on tekeillä. Isoäitisi vietiin eilen pakkohoitoon, revittiin kotoaan kuin rikollinen.
Isä, ole kiltti, Mikael sanoi väsyneellä äänellä ja heittäytyi Beigelle nahkasohvalle. Älä aloita. Tiedän, että sinun on vaikea hyväksyä, mutta mummi ei todellakaan ollut kunnossa. Laura teki sen, mikä oli tehtävä. Antti tunsi raivon, nousevan kuin sappi kurkkuunsa. Teki sen, mikä oli tehtävä, hän toisti, hänen äänensä vaarallisen matalana. Mikael, uskotko sinä todella siihen? Olet viettänyt viimeiset 30 vuotta tämän naisen rinnalla. Hän on kasvattanut sinut yhtä paljon kuin minä. Uskotko todella, että hänellä on mielenterveyskohtauksia? Mikael käänsi katseensa pois, hänen hermostuneet sormensa leikkien sohvan kankaalla. En tiedä, isä. En ole lääkäri. Lausunnot sanovat niin. Laura näytti minulle kaiken. 3 eri psykiatria päätyi samaan johtopäätökseen. Eikä sinusta tuntunut oudolta, että vaimosi etsi 3 eri psykiatria kuulematta sinua tai minua ensin, Antti painosti ja istui nojatuoliin poikansa eteen. Eikö sinusta tuntunut epäilyttävältä, että kaikki tämä tapahtui niiden 2 viikon aikana, kun olin ulkomailla? Mikael katsoi vihdoin isäänsä ja Antti näki jotain hänen silmissään. Pelkoa. Hänen poikansa pelkäsi. Mummilla oli kohtauksia, isä. Aluksi pieniä juttuja. Hän unohti, mihin oli laittanut tavaroita, oli sekaisin päivistä, puhui itsekseen puutarhassa. Laura huolestui ja ajatteli, että olisi parasta kääntyä asiantuntijoiden puoleen. Äitisi ei koskaan osoittanut mitään näistä oireista, kun olin täällä, Antti vastasi. Ja puhuin hänen kanssaan 3 päivää sitten videopuhelussa. Hän oli täysin teräväjärkinen, Mikael. Puhuimme kaikesta. Kirjasta, jota hän lukee, orkideoista, sinusta. Mikael jäykistyi hieman. Minusta? Hän oli huolissaan sinusta. Sanoi, että vaikutit etäiseltä, surulliselta. Kysyi, onko avioliitossasi kaikki hyvin. Raskas hiljaisuus laskeutui heidän väliinsä. Mikael nousi äkisti ja käveli ikkunan luo, kädet taskuissa, hartiat jännittyneinä. Avioliitossani on kaikki hyvin, hän sanoi, mutta lause kuulosti ontolta. Mikael. Antti nousi myös ylös ja lähestyi poikaansa varovasti, kuin olisi tekemisissä pelästyneen eläimen kanssa. Jos Laura painostaa sinua, jos hän pakottaa sinut tekemään asioita, joita et halua, voit kertoa minulle. Voin auttaa. Kukaan ei pakota minua tekemään mitään, Mikael vastasi nopeasti, puolustautuvasti. Laura on vaimoni. Hän rakastaa minua. Hän haluaa perheelle parasta. Hän haluaa perheen omaisuudelle parasta. Tarkoitat varmaan, Antti ei voinut pidätellä. Mikael, isoäitisi hallitsee merkittävää osaa omaisuudestamme. Jos hänet julistetaan vajaavaltaiseksi, jos hän pysyy hoidossa, vaimosi, jolla on laaja valtakirja, jonka typerästi allekirjoitin, saa hallintaansa kaiken sen. Etkö näe, mitä tässä tapahtuu? Mikael kääntyi äkisti ja Antti näki kyyneleitä poikansa silmissä. Olet aina ollut tuollainen, isä. Aina luulet tietäväsi kaiken, olevasi kaikkien yläpuolella. Laura on vaimoni. Hän ei ole mikään laskelmoiva hirviö. Hän yrittää auttaa. Auttaa ketä, Mikael? Isoäitisi on nyt psykiatrisessa klinikassa, lääkittynä, eristettynä, kohdeltuna kuin hän olisi hullu. Luuletko, että se on auttamista? Mikael pyyhki kasvojaan käsillään turhautumisen ja uupumuksen eleenä. En enää tiedä, mitä ajatella, isä. Kaikki on sekavaa. Laura näyttää minulle lausunnot, selittää asiat ja kaikki tuntuu järkevältä. Mutta sitten muistan mummin, kuinka vahva, teräväjärkinen ja läsnä hän aina oli, enkä pysty sovittamaan näitä 2 kuvaa yhteen. Antti otti askeleen eteenpäin ja laski kätensä poikansa olkapäälle. Luota sitten muistiisi, Mikael. Luota siihen, mitä tiedät isoäidistäsi, ei lausuntoihin, jotka ilmestyivät sopivasti, kun olin poissa. Ei Lauran sanoihin, siihen, minkä tiedät olevan totta. Mikael näytti olevan vastaamaisillaan, kun asunnon ovi avautui. Laura astui sisään, eleganttina kuten aina tummanharmaassa puvussa, joka huusi valtaa ja kontrollia. Hän pysähtyi nähdessään Antin,
hänen ilmeensä muuttuen yllätyksestä johonkin laskelmoidumpaan muutamassa sekunnissa. Antti, hän sanoi neutraalilla äänellä. En odottanut löytäväni sinua täältä. Juttelin poikani kanssa, Antti vastasi kylmästi, isoäidistäsi. Tästä koko tilanteesta. Laura laski laukkunsa pienelle pöydälle oven vieressä, hänen liikkeensä tarkoituksellisen rauhallisia. Voin kuvitella. Ja voin myös kuvitella, että yrität kylvää epäilyksen siemeniä Mikaelin mieleen. Minun ei tarvitse kylvää epäilyksiä. Epäilykset ovat jo siellä. Kuka tahansa, jolla on vähänkään järkeä, näkisi, että tässä tarinassa on jotain pahasti vialla. Laura huokaisi, kuin olisi tekemisissä itsepäisen lapsen kanssa. Antti, tiedän, että kärsit. Tiedän, että on vaikea hyväksyä, että Helena rouva tarvitsee erikoistunutta apua. Mutta minun syyttämiseni ei muuta tosiasioita. Lääkärin lausunnot ovat aitoja, oikeuden määräys on pätevä, ja tein sen, mitä kuka tahansa vastuullinen henkilö tekisi samoissa olosuhteissa. Käytit valtakirjaa, jonka allekirjoitin luottaen sinuun, määrätäksesi äitini hoitoon vastoin hänen tahtoaan, Antti sanoi, jokainen sana painavana syytöksestä. Se ei ole vastuullisuutta, se on petos. Lauran silmissä välähti jotain, mikä saattoi olla raivoa tai tyytyväisyyttä. Antti ei ollut varma. Petos olisi jättää Helena rouva heikentyneeseen mielentilaan etsimättä lääketieteellistä apua. Petos olisi sivuuttaa oireet ylpeyden tai kieltämisen vuoksi. Toimin hänen hyvinvointiaan ajatellen. On parasta, että menet, isä Mikael, puuttui asiaan hiljaa, ja Antti tunsi kuin olisi saanut iskun. Minun täytyy levätä. Ja sinunkin. Meidän kaikkien täytyy. Antti katsoi poikaansa, nähden tappion hänen silmissään. Mikael oli valinnut puolensa, tai tarkemmin sanottuna, hänet oli manipuloitu valitsemaan, mutta ei ollut liian myöhäistä. Antilla oli vielä aikaa näyttää totuus pojalleen. Menen, hän sanoi lopulta, mutta tämä ei ole ohi, Laura. Ei läheskään. Totta kai ei, hän vastasi puolihymyllä, joka ei yltänyt silmiin. Olen varma, että teet kaiken voitavasi riitauttaaksesi lääketieteelliset ja lailliset päätökset. Se on oikeutesi. Mutta lopulta tosiasiat puhuvat puolestaan. Antti lähti asunnosta väliaikaisen tappion karvas, maku suussaan, mutta odottaessaan hissiä hänen kännykkänsä soi. Se oli Päivi, asianajaja. Antti, sinun täytyy tulla heti toimistooni, hän sanoi, hänen äänensä jännittyneenä. Löysin jotain lääkärin lausunnoista, eikä se ole hyvää. Tuntia myöhemmin Antti istui jälleen Päivin elegantissa huoneessa ja katseli, kun tämä järjesti pinoa asiakirjoja lasipöydälle heidän välissään. Sain yhteyden 2-3 psykiatrista, jotka allekirjoittivat äitisi lausunnot, Päivi aloitti suoraan. Yksi heistä, tohtori Aaro Rantanen, on tunnettu siitä, että hän on, sanotaanko, joustava arvioinneissaan. Valvira on jo huomauttanut häntä eettisistä epäselvyyksistä. Toisella, tohtori Markus Mäkisellä, on taloudellisia siteitä klinikkaan, jonne äitisi vietiin. Hän on vähemmistöosakas, Antti, tunsi toivon kipinän. Se on eturistiriita. Se mitätöi lausunnot. Ei välttämättä, Päivi sanoi varovasti. Mutta se herättää varmasti kysymyksiä arviointien puolueettomuudesta. Ongelma on, että 3. psykiatrilla, tohtori Pirkko Santalalla, on moitteeton maine. Hän on arvostettu eettinen eikä hänen historiassaan ole mitään tahraa. Jos hän todella arvioi äitisi ja päätteli, että hoitoon määrääminen oli tarpeen, sitä on paljon vaikeampi riitauttaa. Antti rypisti otsaansa. Sitten meidän täytyy puhua hänen kanssaan, selvittää tarkalleen, miten arviointi tehtiin. Yritin. Hän kieltäytyi puhumasta minulle ilman oikeuden määräystä. Vetoaa lääkärin ja potilaan väliseen salassapitovelvollisuuteen, Päivi sanoi, mutta hänen äänessään oli jotain, mitä Antti ei osannut tunnistaa. Mutta Antti, on toinenkin asia. Jotain, mitä minun täytyy kertoa sinulle, ja se voi monimutkaistaa tilannettamme. Mikä se on? Päivi hengitti syvään, selvästi epämukavana. Minä ja Laura tunnemme toisemme, emme vain pintapuolisesti. Olimme opiskelukavereita oikeustieteellisessä,
Antti tunsi vatsansa kiristyvän. Miten niin, opiskelukavereita? Opiskelimme yhdessä 4 vuotta Helsingin yliopistossa. Olimme aluksi läheisiä, mutta se muuttui kurssin aikana. Oli kilpailua, kovaa kilpailua arvosanoista, harjoittelupaikoista, professorien tunnustuksesta. Viimeisenä vuonna meillä oli vakava erimielisyys, joka johti eettisiin valituksiin molemmin puolin. Mitään ei todistettu, mutta se jätti jälkensä. Antti nousi äkisti ylös tuntien kuin maa olisi jälleen pettämässä hänen jalkojensa alta. Miksi et kertonut tätä eilen? Koska en aluksi ajatellut sen olevan relevanttia, Päivi vastasi, myös nousten ylös. Siitä on yli 25 vuotta, Antti. Elämämme ovat menneet täysin eri suuntiin valmistumisen jälkeen. En edes tiennyt, että hän oli naimisissa poikasi kanssa, ennen kuin mainitsit hänen nimensä eilen. Vasta kun pääsin kotiin ja tarkistin vanhoja asiakirjoja, tajusin asian. Mutta nyt kun tajusit, mitä se tarkoittaa tapauksen kannalta, Antti vaati. Voitko jatkaa edustamistani? Eikö tässäkin ole jonkinlainen eturistiriita? Teknisesti ei. Ristiriitamme oli vuosikymmeniä sitten, eikä liity tähän tapaukseen. Mutta ymmärrän, jos haluat etsiä toisen asianajajan, en loukkaannu. Antti oli hetken hiljaa käsitellen uutta tietoa. Ei, hän sanoi lopulta, olet jo perehtynyt tapaukseen. Olet aloittanut tutkinnan. Asianajajan vaihtaminen nyt vain hidastaisi kaikkea, mutta minun täytyy tietää, onko motivaatiosi auttaa minua puhtaasti ammatillinen, vai onko siinä jotain henkilökohtaista? Päivi katsoi häntä suoraan. Olen rehellinen sinulle, Antti. Kun tajusin, kuka miniäsi on, tunsin aluksi tyydytystä. Laura oli aina kunnianhimoinen, laskelmoiva, valmis tekemään mitä tahansa saadakseen haluamansa. Tieto siitä, että hän saattaa vihdoin joutua vastaamaan teoistaan, oli palkitsevaa. Mutta se ei muuta sitä, että äitisi on viaton uhri tässä tilanteessa. Vaikka Laura ei olisi mukana, taistelisin silti Helena rouvan tapauksen puolesta, koska se on oikein. Antti tutki Päivin ilmettä, etsien merkkejä valheesta tai manipuloinnista, mutta kaikki mitä hän näki oli vilpittömyyttä. Joko hän oli poikkeuksellinen näyttelijä, tai hän puhui totta. Hyvä on, hän sanoi lopulta. Jatka tapausta. Mutta pidä minut ajan tasalla kaikesta. Ei salaisuuksia. Ei salaisuuksia, Päivi suostui. Sinä iltapäivänä Antti sai puhelun tuntemattomasta numerosta. Hän epäröi ennen vastaamista, mutta jokin sai hänet hyväksymään puhelun. Herra Korhonen, miesääni sanoi toisessa päässä. Ette tunne minua, mutta minun täytyy puhua kanssanne. Kyse on äidistänne. Kuka olette? Antti kysyi heti ja laittoi puhelun kaiuttimelle samalla, kun otti kynän tehdäkseen muistiinpanoja. Nimeni on Harri Jokinen. Olen psykiatri Toivonlähde-klinikalla, jossa äitinne on hoidossa, tai pikemminkin olin. Minut erotettiin virasta tänä aamuna. Erotettiin, Antti toisti, hänen huomionsa nyt täysin keskittyneenä. Miksi? Toisesta päästä kuului pitkä huokaus. Koska kysyin liikaa. Kyseenalaistin protokollia. Olin eri mieltä hoidosta, jota äidillenne annetaan. Antin sydän kiihtyi. Ja mitä hoidossa on vialla? Kaikki, tohtori Harri sanoi väsyneellä äänellä. Herra Korhonen, työskentelin tuolla klinikalla 7 vuotta. Näin monia tapauksia laillisista hoitoon määräämisistä, potilaista, jotka todella tarvitsivat erikoistunutta apua. Äitinne ei ole yksi heistä. Hänet tuotiin eilen illalla. Täysin teräväjärkinen, orientoitunut, ilman mitään akuutin mielenterveyshäiriön oireita. Ja silti annettiin määräys rauhoittaa hänet välittömästi, eristää ulkopuolisista kontakteista ja alistaa aggressiiviselle lääkitysprotokollalle. Antti tunsi pahoinvointia. Sanotteko, että äitiäni lääkitään ilman tarvetta? Sanon, että äitiänne lääkitään tavalla, joka luo oireita, jotka oikeuttavat hoitoon määräämisen. Se on malli, jonka olen havainnut joissakin tietyissä tapauksissa klinikalla. Potilaat, jotka saapuvat täysin terveinä ja päivien pakotetun lääkityksen jälkeen, alkavat osoittaa henkistä sekavuutta, disorientaatiota, arvaamatonta käytöstä.
Sitten lääkärit osoittavat näitä oireita ja sanovat, katsokaa, olimme oikeassa, potilas todella tarvitsi hoitoa. Se on rikollista, Antti sanoi, hänen äänensä väristen raivosta. Miksi et ole ilmoittanut tästä aiemmin? Yritin. Menin klinikan johtokunnan puheille, kerroin huoleni, esitin asiakirjoja. Minut sivuutettiin, uhattiin potkuilla ja sitten, kun vaadin, minua syytettiin sopimattomasta käytöksestä ja erotettiin. Sopimuksessani on salassapitopykäliä, jotka estävät minua puhumasta julkisesti siitä, mitä siellä tapahtuu. Mutta en voi olla hiljaa, kun näen näin räikeän vääryyden. Tohtori Jokinen, Antti sanoi, valiten sanansa huolellisesti. Olisitteko valmis todistamaan tästä? Toimittamaan asiakirjoja, potilaskertomuksia, mitä tahansa, mikä todistaa sanomanne? Oli pitkä tauko. Sitten olisin, mutta tarvitsen suojelua. Tämän klinikan takana olevat ihmiset eivät ole vain epäeettisiä lääkäreitä. On yhteyksiä vaikutusvaltaisiin henkilöihin, viranomaisiin, jotka helpottavat tällaista järjestelmää. Jos todistan, minusta tulee kohde. Takaan suojelunne, Antti lupasi. Minulla on resursseja. Minulla on kontakteja. Tarvitsen vain, että annatte minulle konkreettisia todisteita siitä, mitä siellä tapahtuu. Minulla on kopioita joistakin potilaskertomuksista, ei mitään virallista, ymmärrättehän, mutta valokuvia, henkilökohtaisia muistiinpanoja havaitsemistani epäjohdonmukaisuuksista. Voin lähettää ne teille. Tehkää niin. Ja tohtori Jokinen, kiitos. Rohkeudestanne tehdä oikein. Toivon vain, ettei ole liian myöhäistä äidillenne, lääkäri vastasi ennen kuin lopetti puhelun. Antti soitti heti päiville ja kertoi keskustelusta. Tämä kuunteli hiljaa ja sanoi sitten, tämä on juuri sellaista todistusaineistoa, jota tarvitsemme, mutta hän on oikeassa riskeistä. Jos tämän klinikan takana on todella järjestäytynyt järjestelmä, mukana olevat ihmiset reagoivat, kun huomaavat, että heitä paljastetaan. Sitten meidän on toimittava nopeasti, Antti sanoi, ennen kuin he tajuavat, mitä tiedämme. Mutta kun Antti ja Päivi suunnittelivat seuraavia siirtojaan, toinen nappula liikkui laudalla. Maria Salminen, tutkiva journalisti, joka oli tunnettu yritysskandaalien ja korruption paljastamisesta, oli saanut nimettömän vihjeen Toivonlähde-klinikan epäselvyyksistä. Vihje ei maininnut tiettyjä nimiä, mutta sisälsi tarpeeksi yksityiskohtia herättääkseen hänen ammatillisen mielenkiintonsa. Maria oli 38, valmistunut journalismista yliopistosta ja työskennellyt Helsingin johtavissa tiedotusvälineissä ennen kuin ryhtyi itsenäiseksi. Hän oli erikoistunut pitkiin, syvällisiin tutkimuksiin, sellaiseen työhön, jota muut toimittajat pitivät tylsänä, mutta jota hän piti olennaisena. Hänen artikkelinsa olivat jo kaataneet korruptoituneita poliitikkoja, paljastaneet yrityspetoksia ja antaneet äänen lukemattomille vääryyden uhreille. Ja nyt, lukiessaan nimetöntä vihjettä 3. kertaa pienessä, mutta viihtyisässä asunnossaan Kalliossa, hän tunsi sen tutun tunteen, että oli löytämässä jotain suurta. Vihje oli epämääräinen yksityiskohdissa, mutta riittävän tarkka ollakseen uskottava. Se puhui pakotetuista hoitoon määräämisistä, diagnoosien manipuloinnista, epäeettisistä lääkäreistä ja korruptioverkostosta, joka ei koskenut vain klinikkaa, vaan myös julkisia henkilöitä, jotka helpottivat järjestelmää. Mainittiin omaisuuden väärinkäyttöä, haavoittuvien vanhusten hyväksikäyttöä ja systemaattista hiljentämistä niille, jotka yrittivät ilmoittaa asiasta. Maria aloitti tutkimuksensa kuten aina, hienovaraisesti. Hän tutki Toivonlähde-klinikkaa ja sai selville, että se oli korkeatasoinen yksityinen laitos, joka oli erikoistunut ylemmän luokan potilaiden psykiatrisiin hoitoihin. Klinikalla oli moitteeton julkisivu. Tunnettuja lääkäreitä, ensiluokkaiset tilat, positiivisia lausuntoja toipuneiden potilaiden perheenjäseniltä. Mutta syventyessään hän alkoi löytää pieniä halkeamia tässä täydellisessä julkisivussa. Yksittäisiä valituksia verkkofoorumeilla, jotka poistettiin nopeasti, mutta olivat yhä nähtävissä selaimen välimuistissa.
Epämääräisiä mainintoja mielenterveyspotilaiden omaisten tukiryhmissä oudoista tapauksista, jotka liittyivät juuri tähän klinikkaan. Ei mitään konkreettista, mutta riittävästi vahvistamaan, että kannatti tutkia lisää. Maria päätti, että hänen oli puhuttava jonkun suoraan asiaan liittyvän kanssa. Ja niin, vuosien varrella viljelemänsä kontaktiverkoston kautta, hän sai lopulta tietää tohtori Harri Jokisesta, äskettäin klinikalta, erotetusta lääkäristä. 2 päivää Antin ja tohtori Jokisen puhelun jälkeen Maria istui hienovaraisessa kahvilassa Helsingin keskustassa, nauhuri pois päältä, mutta muistivihko auki, kuunnellen lääkärin kertomusta kaikesta, mitä hän oli todistanut. Kyse ei ole vain rouva Helena Korhosen hoitoon määräämisestä, hän sanoi, hänen äänensä matala, mutta kiireellinen. On olemassa malli. Varakkaiden perheiden iäkkäät potilaat, jotka on määrätty hoitoon epäilyttävin lääketieteellisin perustein, pidetty eristyksissä ja lääkitty, kunnes he todella sairastuvat. Sillä välin hoitoon määräämistä pyytäneet perheenjäsenet saavat pääsyn omaisuuteen, tekevät taloudellisia päätöksiä potilaiden nimissä, ja kun potilaat vihdoin kotiutetaan, jos kotiutetaan, he ovat jo todella henkisesti heikentyneitä kaikesta saamastaan epäasianmukaisesta hoidosta. Maria teki nopeita muistiinpanoja. Onko sinulla todisteita tästä? Minulla on asiakirjoja 5 tapauksesta viimeisen 2 vuoden ajalta, jotka noudattavat samaa mallia. Se ei ole paljon, eikä se ole virallista, mutta se riittää herättämään vakavia kysymyksiä klinikan käytännöistä, ja johtokunta tietää tästä. Tohtori Jokinen nyökkäsi vakavasti. Johtokunta ei ainoastaan tiedä, vaan myös helpottaa sitä. Mukana on taloudellisia kannustimia. Klinikka saa huomattavia maksuja näistä pitkäaikaisista hoitojaksoista, ja on viitteitä siitä, että osa tästä rahasta menee ulkopuolisille henkilöille, jotka auttavat laillistamaan prosessin, asianajajille, jotka valmistavat valtakirjat, tuomareille, jotka antavat hoitoonmääräyspäätökset kyseenalaistamatta, jopa joillekin tuomareille, jotka saavat palveluksia tai etuja vastineeksi järjestelmän helpottamisesta. Maria tunsi suuren tarinan, tutun adrenaliinin alkavan paljastua. Mutta hän tunsi myös tällaisen tutkimuksen raskaan vastuun. Ymmärräthän, että kertomalla tämän minulle vaarannat urasi ja mahdollisesti turvallisuutesi. Ymmärrän, hän vastasi rauhallisesti, mutta en voi enää olla hiljaa. Näin rouva Korhosen, kun hän saapui, näin pelon hänen silmissään, hämmennyksen siitä, miksi hän oli siellä. Ja näin, kuinka hänet lääkittiin välittömästi, kuinka hänet eristettiin, kuinka alettiin luoda lääketieteellistä historiaa, joka oikeuttaisi hänen läsnäolonsa siellä. En voi olla osallinen tähän. Maria ojensi kätensä pöydän yli ja kosketti kevyesti lääkärin kättä solidaarisuuden eleenä. Suojelen henkilöllisyyttäsi niin kauan kuin mahdollista ja tutkin tämän loppuun asti. Nämä ihmiset eivät jatka tätä rankaisematta. Kun Maria lähti kahvilasta, hänen mielensä työskenteli jo seuraavien askelten parissa. Hän tarvitsi lisää lähteitä, lisää todisteita, lisää yhteyksiä tämän palapelin palojen välillä. Ja hänen oli puhuttava Antti Korhosen, Helena rouvan pojan, kanssa. Jos jollakulla oli motiivi paljastaa tämä tilanne, se oli hän. Sillä välin Toivonlähde-klinikalla Helena rouva istui pienessä, mutta mukavassa huoneessa ja katsoi kalteroidun ikkunan läpi hyvin hoidettuun puutarhaan ulkona. Hän oli hämmentynyt, peloissaan, mutta yhä riittävän teräväjärkinen tietääkseen, että jokin oli pahasti vialla. Sairaanhoitajat olivat ystävällisiä, mutta etäisiä. Lääkärit kävivät säännöllisesti, esittivät outoja kysymyksiä, kirjoittivat asioita, lehtiöihin kuuntelematta todella hänen vastauksiaan. Ja lääkkeet, niin paljon lääkkeitä. Värillisiä pillereitä, jotka tekivät hänet uneliaaksi, sekavaksi, kykenemättömäksi ajattelemaan selkeästi. Hän oli yrittänyt kieltäytyä, mutta he sanoivat, että se oli välttämätöntä, että se oli hänen omaksi parhaakseen, että pian hän tuntisi olonsa paremmaksi. Mutta Helena rouva ei tuntenut oloaan paremmaksi. Hän tunsi olonsa pahemmaksi joka päivä, ja mielensä syvyyksissä, jotka eivät olleet vielä täysin lääkityksen sumentamia,
Hän piti kiinni horjumattomasta varmuudesta. Antti tulisi. Hänen poikansa löytäisi hänet, ja hän veisi hänet takaisin kotiin. Viikko oli kulunut siitä, kun Helena rouva vietiin pois. Viikko, joka tuntui Antista ikuisuudelta. 7 päivää kiivasta tutkintaa, kokouksia, asianajajien kanssa, jännittyneitä keskusteluja vaikutusvaltaisten kontaktien kanssa ja unettomia öitä. Joka päivä hänen päättäväisyytensä kasvoi, ruokittuna raivon, syyllisyyden ja ehdottoman rakkauden sekoituksella äitiään kohtaan. Maria Salmisesta oli tullut odottamaton, mutta olennainen liittolainen. Kun Antti ja hän tapasivat, jakaen tietoja ja löytöjä, kävi selväksi, että he taistelivat jotain paljon suurempaa vastaan kuin olivat alun perin kuvitelleet. Kyse ei ollut vain Laurasta, joka yritti hallita perheen omaisuutta. Kyse oli kokonaisesta järjestelmästä, hyvin öljytystä hyväksikäytön ja korruption koneistosta. He olivat jälleen kokoontuneet Päivin toimistoon. Antti, Päivi, Maria ja tohtori Jokinen. 4 ihmistä, joita yhdisti yhteinen tavoite, paljastaa totuus ja pelastaa Helena rouva. Maria avasi kannettavan tietokoneensa ja käänsi näytön niin, että kaikki näkivät. Pääsin käsiksi joihinkin Toivonlähdeklinikan sisäisiin tietoihin, hän sanoi, hänen äänensä sisältäen sekä innostusta että huolta. Se ei ollut helppoa, ja teknisesti sitä voidaan pitää yksityisyyden loukkauksena, mutta se, mitä löysin, on järkyttävää. Näytöllä näkyi listoja nimistä, päivämääristä, rahasummista. Antti kumartui eteenpäin yrittäen tulkita tietoja. Nämä ovat hoitoonmääräysten tietoja viimeisen 3 vuoden ajalta. Maria selitti ja osoitti eri osia näytöstä. Jokainen rivi edustaa potilasta. Katsokaa tästä. Potilaan nimi, saapumispäivä, alkuperäinen diagnoosi, vastuulääkäri ja tämä viimeinen sarake tässä, jonka löysin mielenkiintoisimmaksi. Maksun lähde ja kokonaissummat. Päivi sääti silmälasejaan ja tutki numeroita. Jotkut näistä summista ovat absurdeja. Puhumme sadoista tuhansista euroista hoitojaksoista, jotka kestivät kuukausia. Juuri niin, Maria myöntyi. Ja kun aloin tutkia potilaita yksitellen, löysin häiritsevän kaavan. Suurin osa on iäkkäitä. Monilla ei ole läheistä perhettä, tai he ovat laillisesti estyneitä riitauttamaan hoitoon määräyksiä. Ja useissa tapauksissa hoitoon määräystä pyytäneet henkilöt ovat päässeet käsiksi potilaiden omaisuuteen. Tohtori Jokinen osoitti useita nimiä listalla. Tunnistan joitakin näistä tapauksista. Kun vielä työskentelin siellä, kyseenalaistin joitakin näistä diagnooseista. Potilaita, jotka vaikuttivat täysin teräväjärkisiltä, kohdeltiin kuin heillä olisi vakavia häiriöitä. Sain aina saman vastauksen. Luota vanhempien lääkäreiden lausuntoihin, olin liian nuori ymmärtämään tiettyjen tilojen monimutkaisuutta. Antti tunsi pahoinvoinnin kasvavan. Kuinka monesta tapauksesta puhumme? Maria vieritti näyttöä, näyttäen yhä enemmän rivejä tietoja. Tässä klinikassa olen tunnistanut ainakin 23 epäilyttävää tapausta viimeisen 3 vuoden aikana, ja tämä on vain se, mihin pääsin käsiksi. Voi olla enemmän. 23 tuhottua perhettä, Päivi mutisi. 23 elämää pilattuna ahneuden vuoksi. Eikä kyse ole vain klinikasta, Maria jatkoi ja avasi toisen tiedoston. Onnistuin jäljittämään taloudellisia yhteyksiä. Katsokaa tätä. Säännöllisiä siirtoja klinikan tililtä useille peiteyrityksille. Kun tutkin näitä yrityksiä, huomasin, että niillä on yhteyksiä asianajotoimistoihin, konsulttiyrityksiin ja jopa joihinkin poliittisiin hahmoihin. Antti tunsi veren kiehuvan. He ovat rakentaneet kokonaisen järjestelmän, jossa kaikki hyötyvät paitsi uhrit. On muutakin, Maria sanoi epäröiden. Löysin tietoja joistakin tuomareista, jotka ovat antaneet tahdosta riippumattomia hoitomääräyksiä, epäilyttävän usein. Aina samat klinikat, aina perustuen samojen lääkäreiden lausuntoihin. Yksi heistä, tuomari Antero Kivi, hyväksyi 18/23 tunnistamastani hoitoon määräyksestä. Tämä on systemaattista korruptiota, Päivi sanoi, hänen äänensä jännittyneenä.
Emme puhu muutamasta epäeettisestä ammattilaisesta. Puhumme järjestäytyneestä verkostosta, joka ulottuu useille järjestelmän tasoille. Kysymys on, Antti sanoi ja katsoi jokaista heistä, miten käytämme tätä saadaksemme äitini pois sieltä ja purkaaksemme tämän koko järjestelmän. Tarvitsemme lisää todisteita, Päivi vastasi. Se, mitä meillä nyt on merkittävää, mutta sen on oltava kiistatonta. Tarvitsemme virallisia asiakirjoja, todennettavissa olevia todistajan lausuntoja, todisteita, joita ei voi kiistää. Ja tarvitsemme suojelua, tohtori Jokinen lisäsi. Jos nämä ihmiset tajuavat, että olemme lähellä heidän paljastamistaan, he reagoivat. Eikä se tapahdu ystävällisesti. Työstän artikkelia, Maria sanoi. Jotain suurta, tutkivaa, jota on mahdoton sivuuttaa. Mutta tarvitsen aikaa varmistaakseni, että jokainen fakta on tarkistettu, jokainen lähde suojattu. Yksi virhe, ja he haastavat meidät oikeuteen kunnianloukkauksesta ja hautaavat kaiken. Kuinka paljon aikaa, Antti kysyi kärsimättömänä. 2 viikkoa, ehkä 3, 3 viikkoa. Antti nousi äkisti ylös ja alkoi kävellä edestakaisin. Äitini on ollut siellä viikon. Jumala tietää, mitä he tekevät hänelle. Joka päivä hänestä tulee haavoittuvampi, sekavampi. En voi odottaa 2 viikkoa. Antti, Päivi sanoi lempeästi, ymmärrän ahdistuksesi, mutta jos toimimme hätiköidysti, voimme pahentaa asioita. Näillä ihmisillä on resursseja, yhteyksiä, valtaa. Meidän on oltava strategisia. Olkaamme sitten nopeammin strategisia, Antti vastasi ja kääntyi katsomaan heitä. Maria, julkaise se, mitä sinulla jo on. Vaikka se olisi alustava versio, aseta heille julkista painetta. Jos teen sen ilman riittävän vankkoja todisteita, he tuhoavat minut, Maria vastasi. Ammatillinen uskottavuuteni menee vessasta alas ja tarina kuolee siihen. Mutta äitinikin voi kuolla siellä, Antti räjähti, ja sitä seurannut hiljaisuus oli raskas ja tuskallinen. Tohtori Jokinen rikkoi hiljaisuuden ensimmäisenä. On toinenkin vaihtoehto. Voin yrittää ottaa yhteyttä muihin lääkäreihin, jotka ovat työskennelleet tai työskentelevät yhä klinikalla, ihmisiin, jotka, kuten minä, ovat nähneet epäilyttäviä asioita, mutta ovat pelänneet puhua. Jos saamme koottua ilmiantajien ryhmän, meillä on enemmän uskottavuutta ja suojaa. Ja minä voin nopeuttaa oikeusprosesseja, Päivi lisäsi. Vaatia riippumatonta lääketieteellistä arviota Helena Rouvasta, kyseenalaistaa alkuperäisten lausuntojen pätevyyden, riitauttaa valtakirjan. Se aiheuttaa kohua järjestelmässä ja saattaa riittää pakottamaan heidät vapauttamaan äitisi. Tehkää niin, Antti sanoi hänen päättäväisyytensä uudistuneena. Tehkää kaikki se, ja minä teen oman osani myös. Mikä osa se on, Päivi kysyi varovasti. Kohtaan Lauran. Painostan häntä, kunnes hän tekee virheen. Ylimieliset ihmiset tekevät aina virheitä, kun he tuntevat itsensä uhatuiksi. Antti, se voi olla vaarallista, Maria varoitti. Jos hän tajuaa, että tutkit, hän voi ryhtyä jyrkkiin toimiin. Hän on jo ryhtynyt jyrkimpään mahdolliseen toimeen määräämällä äitini hoitoon, Antti vastasi. Minulla ei ole enää mitään menetettävää. Seuraavina päivinä jokainen noudatti suunnitelmaansa. Maria syventyi entisestään tutkimukseensa, ottaen yhteyttä nimettömiin lähteisiin, tarkistaen asiakirjoja, rakentaen vankkaa tapausta. Tohtori Jokinen alkoi ottaa hienovaraisesti yhteyttä entisiin kollegoihinsa, kylväen kapinan siemeniä palvelemaansa korruptoitunutta järjestelmää vastaan. Päivi työskenteli väsymättä oikeudellisten prosessien parissa, löytäen porsaanreikiä, rakentaen argumentteja, valmistellen hakemuksia. Ja Antti keskittyi Lauraan. Hän aloitti hienovaraisesti. Puheluita strategisina aikoina, näennäisen viattomia viestejä, joissa kyseltiin äidin terveydentilasta, ilmoittamattomia vierailuja Mikaelin asuntoon. Jokainen vuorovaikutus oli laskelmoitu luomaan painetta, saamaan Lauran tuntemaan, että häntä tarkkailtiin, kyseenalaistettiin, tutkittiin. Mikael oli selvästi tilanteen ahdistama. Kun Antti tapasi hänet, hän huomasi sisäisen konfliktin repivän poikaansa. Syvät silmänaluset, vapisevat kädet, epäröivä ääni. Mikael rakasti isoäitiään, Antti tiesi sen. Mutta Lauralla oli jonkinlainen ote hänestä,
Jotain, mikä piti hänet kurissa, vaikka hänen sydämensä huusi, että tämä oli väärin. Isä, ole kiltti, Mikael aneli yhdellä vierailuistaan. Lopeta tämä. Laura stressaantuu. Hän sanoo, että ahdistelet perhettä. Ahdistelen, Antti toisti epäuskoisena. Mikael, isoäitisi on lukittuna psykiatriseen klinikkaan. Häntä lääkitään ilman tarvetta. Hän kärsii, ja sinä olet huolissasi vain vaimosi stressistä. Mikael käänsi katseensa pois, kykenemättä pitämään katsekontaktia. Ei se ole niin, isä. On vain, että kaikki on niin sekavaa. Laura näyttää minulle lääkärin lausunnot, selittää, että se on välttämätöntä ja haluan uskoa, että hän tekee oikein. Mutta sitten ajattelen mummia ja hänen äänensä petti. Ja mitä? Mikael Antti painosti lempeästi ja istui poikansa viereen. Mitä tunnet, kun ajattelet isoäitiäsi? Tunnen, että petämme hänet, Mikael myönsi lopulta, kyyneleet alkaen valua hänen kasvoilleen. Tunnen, että annoin jotain kauheaa tapahtua, enkä tehnyt mitään estääkseni sitä. Antti laski kätensä poikansa olkapäälle. Auta minua sitten korjaamaan tämä nyt, ennen kuin on liian myöhäistä. Mikael näytti olevan vastaamaisillaan, kun Laura astui huoneeseen, hänen ilmeensä kovettuen nähdessään isän ja pojan yhdessä. Mikael, hän sanoi kylmällä äänellä, voisitko jättää meidät hetkeksi, ole kiltti, minun täytyy puhua isäsi kanssa. Mikael epäröi, katsoen vaimonsa ja isänsä välillä. Sitten, hartiat lysyssä, tappion merkkinä, hän nousi ja poistui huoneesta. Kun he olivat kahden, Laura ristitti kätensä, hänen asentonsa puolustava mutta itsevarma. Lopetatko tämän käytöksen, Antti, vai joudunko ryhtymään oikeustoimiin sinua vastaan? Ahdistelu, vainoaminen, yritys manipuloida Mikaelia minua vastaan. Manipuloida, Antti nauroi ilman huumoria. Sinä syytät minua manipuloinnista. Miten ironista. Lauran silmät välähtivät vaarallisesti. Tiedän, mitä teet. Tiedän, että olet palkannut etsiviä, että yrität horjuttaa lääkärin lausuntojen uskottavuutta, että juonittelet saadaksesi Helena rouvan pois klinikalta ennen kuin hän saa asianmukaista hoitoa. Mutta et onnistu, Antti. Laki on puolellani, lääketiede on puolellani. Sinulla ei ole mitään. Vielä, Antti vastasi rauhallisesti, vielä minulla ei ole mitään, mutta minulla tulee olemaan. Ja kun on, Laura, maksat jokaisesta kärsimyksen päivästä, jonka aiheutit äidilleni. Laura otti 2 askelta eteenpäin, hänen äänensä madaltuen uhkaavaksi kuiskaukseksi. Et tiedä, kenen kanssa olet tekemisissä, Antti. Tähän sekaantuneet ihmiset ovat vaikutusvaltaisia, vaikutusvaltaisempia kuin kuvitteletkaan. He voivat tuhota maineesi, yrityksesi, koko elämäsi yhdellä puhelinsoitolla. Lopeta, kun vielä voit. Antti nousi ylös ja seisoi kasvotusten miniänsä kanssa. Oliko tuo uhkaus? Se oli varoitus, hän vastasi perääntymättä. Kaikkien, erityisesti Mikaelin parhaaksi, lopeta tämä ristiretki. Hyväksy, että Helena rouva tarvitsee hoitoa. Anna ammattilaisten tehdä työnsä. Ja muutaman kuukauden kuluttua, kun hän on vakiintunut, hän voi palata kotiin. Ja sinulla on täysi kontrolli perheen omaisuudesta sillä välin, Antti täydensi. Miten kätevää. Lauran huulet kaartuivat kylmään hymyyn. Näen, että olet vihdoin ymmärtänyt tilanteen. Kyllä, Antti. Minulla on kontrolli, minulla on valta, minulla on oikeat yhteydet, ja sinulla, niin rikas ja vaikutusvaltainen kuin oletkin liike-elämän piireissäsi, ei ole mitään, mikä voisi pysäyttää minut. Antti tallensi jokaisen sanan muistiinsa, ja sitten, impulsiivisella päätöksellä, jonka hän myöhemmin tunnustaisi nerokkaaksi, hän aktivoi huomaamattomasti kännykkänsä äänittimen taskussaan. Kerro lisää, hän sanoi, hänen äänensä omaksuen valheellisen sovittelevan sävyn. Miten tämä järjestelmä tarkalleen toimii? On täytynyt olla vaikeaa rakentaa jotain näin monimutkaista. Laura, selvästi tyytyväisenä siihen, mitä hän tulkitsi Antin alistumiseksi, rentoutui hieman. Ei se ollut niin vaikeaa. Yllättyisit, kuinka monet ihmiset ovat valmiita yhteistyöhön, kun kyseessä on raha. Lääkärit, jotka allekirjoittavat lausuntoja kyselemättä. Tuomarit, jotka hyväksyvät määräyksiä tutkimatta.
klinikoiden johtajat, jotka helpottavat hoitoon määräämisiä ja pitävät potilaat eristyksissä. Jokainen saa osansa ja kaikki ovat tyytyväisiä. Paitsi potilaat, Antti huomautti. Potilaat ovat välttämätön uhraus, Laura vastasi pelottavan kylmästi. Suurin osa on vanhoja, väsyneitä ihmisiä, jotka ovat jo eläneet elämänsä. Miksi ei sallittaisi heidän omaisuutensa käyttöä niille, joilla on energiaa ja visiota tehdä sillä jotain tuottavaa? Ja äitini sopii tähän kategoriaan sinulle, Antti kysyi, kamppaillen pitääkseen äänensä neutraalina kiehuvan raivon alla. Äitisi on este, Laura sanoi suoraan. Aina ollut. Hallitsee osia omaisuudesta, on ääni yrityspäätöksissä ymmärtämättä mitään liiketoiminnasta. Mikael on laillinen perijä, mutta Helena rouvalla on aina ollut enemmän valtaa kuin pitäisi. Sen piti muuttua. Ja sinä päätit pakottaa tämän muutoksen määräämällä hänet laittomasti hoitoon, Antti sanoi. Jokainen sana painaen tonneja. Ei ole mitään laitonta, kun oikeat ihmiset allekirjoittavat oikeat asiakirjat, Laura vastasi ylimielisesti. Opin sen yliopistossa, tiedäthän. Joskus lakia voidaan muokata palvelemaan omia etuja, jos tietää, mistä naruista vetää. Ja kuinka monta elämää olet tuhonnut vetämällä niistä naruista, Laura? Hän kohautti olkiaan. En pidä lukua. Mutta voin sanoa, että järjestelmä toimii täydellisesti. On toiminut jo vuosia. Helena rouva on vain yksi lisää järjestelmässä. Ja kun tämä kaikki on ohi, kun hänet vihdoin vapautetaan liian heikkona ja sekavana kiistämään mitään, Mikaelilla on täysi kontrolli hänen osuudestaan omaisuudesta. Ja minä, omistautuneena vaimona, autan häntä hallinnoimaan kaikkea. Antti tunsi halua huutaa, räjähtää, panna Lauran maksamaan fyysisesti jokaisesta julmasta sanasta, mutta hän hillitsi itsensä, koska hän tiesi, että hänellä oli juuri se, mitä hän tarvitsi. Täydellinen tunnustus, äänitettynä, ehkä ei kelvollinen oikeudessa, mutta tuhoisa julkiselle mielipiteelle. Ymmärrän, hän sanoi rauhallisesti, olet ajatellut kaikkea. Ajattelen aina kaikkea, Antti. Siksi olen aina voittanut, Laura vastasi ja kääntyi lähteäkseen. Nyt ehdotan, että palaat yrityskokouksiisi ja jätät perheasiat niille, jotka todella ymmärtävät, miten ne toimivat. Kun Laura lähti, Antti pysyi hetken liikkumattomana. Sitten, vapisevin käsin, hän sammutti äänittimen ja lähetti välittömästi äänitiedoston Marialle, Päiville ja tohtori Jokiselle yksinkertaisella viestillä. Onnistuin. Maria soitti 5 minuuttia myöhemmin, hänen äänensä sähköisenä innostuksesta. Antti, tämä on kultaa. Puhdasta kultaa. Hän tunnusti kaiken. Manipuloinnin, korruption, koko järjestelmän. Päivi oli varovaisempi. Se on voimakas tunnustus, mutta saatu ilman hänen tietoaan. Siitä voi tulla oikeudellisia ongelmia. En välitä oikeudellisista ongelmista, Antti sanoi. Välitän äitini pelastamisesta ja näiden ihmisten paljastamisesta. Käytä tätä äänitettä parhaaksi katsomallasi tavalla. Maria oli jo askeleen edellä. Julkaisen artikkelin huomenna tämän äänitteen ollessa keskiössä. Se aiheuttaa maanjäristyksen. Valmistaudu. Ja se aiheutti. Kun Marian artikkeli julkaistiin seuraavana päivänä, reaktio oli välitön ja räjähdysmäinen. Otsikko kuului: Pakkohoitojen salajuoni paljastaa lääkäreiden, tuomareiden ja Helsingin eliitin verkoston. Teksti oli huolellisesti yksityiskohtainen, esittäen dokumentoituja tapauksia, näyttäen taloudelliset yhteydet, sisältäen otteita Lauran äänitteestä ja suojaten lähteiden henkilöllisyyksiä, samalla kun teki selväksi, että useat todistajat vahvistivat tarinan. Sosiaalisessa mediassa räjähti. Artikkeli jaettiin tuhansia kertoja muutamassa tunnissa. Hashtagit alkoivat nousta. Semän oikeutta Helenalle, semänä paljastakaa toivon lähde, semänä korruptio terveydenhuollossa. Mielipiteet jakautuivat kuten aina, mutta suurin osa oli raivoissaan. Vaatimukset virallisesta tutkinnasta tulvivat viranomaisten sivuille. Poliitikot, tuntien julkisen paineen, alkoivat vaatia selvitystä. Toivonlähde-klinikka julkaisi tiedotteen, jossa kielsi kaikki syytökset, väittäen artikkelia kunnianloukkaukseksi
ja ilmoittaen ryhtyvänsä oikeustoimiin toimittajaa vastaan. Laura asianajajansa kautta teki samoin luokitellen äänitteen lavastukseksi ja yksityisyyden loukkaukseksi. Mutta vahinko oli jo tapahtunut. Julkinen mielipide oli jo valinnut puolensa. Antti sai satoja tukiviestejä, mutta hän sai myös uhkauksia. Nimettömiä viestejä, jotka varoittivat häntä lopettamaan, perumaan sanansa, poistamaan artikkelin levityksestä. Jotkut olivat suorasukaisempia, kuvaillen yksityiskohtaisesti, mitä voisi tapahtua, jos hän jatkaisi ristiretkeään. Hän sivuutti ne kaikki, sillä välin muut alkoivat puhua. Muiden Toivonlähde-klinikalla hoidossa olleiden potilaiden perheenjäsenet ottivat yhteyttä Mariaan jakaen omia tarinoitaan. Samanlaisia tapauksia. Kyseenalaisia hoitoon määräyksiä, äkillinen pääsy omaisuuteen etäisten sukulaisten tai puolisoiden toimesta. Kaava oli kiistaton. Yksi näistä perheenjäsenistä oli Anna Mäkelä, 45-vuotias nainen, jonka isä oli ollut hoidossa samassa klinikassa 2 vuotta aiemmin. Hän kuoli siellä virallisesti sydänkomplikaatioihin, mutta Anna oli aina epäillyt, että jotain oli vialla. Nähdessään Marian artikkelin hän päätti, että oli aika puhua. Isäni oli vahva, terve, teräväjärkinen, hän sanoi videohaastattelussa, josta tuli nopeasti viraali. Setäni, hänen veljensä, sai aikaan tahdosta riippumattoman hoidon väittäen, että isällä oli aggressiivisuuskohtauksia. Se oli täydellinen valhe. Isä vietiin Toivonlähde-klinikalle ja 3 kuukautta myöhemmin hän oli kuollut. Ja setäni, sattumalta, peri sen osan perheyrityksestä, joka kuului isälleni. Annan kaltaiset tarinat lisääntyivät. Jokainen lisäsi painoarvoa, todisteita, todistusta siitä, että järjestelmä oli todellinen, systemaattinen ja oli tuhonnut kokonaisia perheitä. Paine viranomaisia kohtaan muuttui kestämättömäksi. Syyttäjälaitos ilmoitti virallisen tutkinnan aloittamisesta. Keskusrikospoliisi, KRP, kutsuttiin apuun. Etsintä- ja takavarikkomääräyksiä annettiin Toivonlähde-klinikalle, mukana olleille asianajotoimistoille, epäiltyjen lääkäreiden koteihin. Ja lopulta oikeuden määräys määräsi kaikkien potilaiden välittömän siirron Toivonlähde-klinikalta riippumattomaan lääketieteelliseen arviointiin muihin laitoksiin. Antti sai uutisen päiviltä puhelimitse. Hänen äitinsä siirrettäisiin seuraavana päivänä. Olen siellä, hän sanoi heti. Haen hänet henkilökohtaisesti. Antti, Päivi epäröi. Valmistaudu. En tiedä missä kunnossa äitisi on. Viikko pakotettua lääkitystä, eristystä, epäasianmukaista hoitoa. Se on voinut aiheuttaa vahinkoa. Sillä ei ole väliä, Antti vastasi, hänen äänensä murtuen liikutuksesta. Vien hänet kotiin ja pidän hänestä huolta, niin kauan kuin on tarpeen. Sinä yönä, yksin hiljaisessa huvilassaan, Antti käveli orkideapuutarhaan, jota hänen äitinsä niin paljon rakasti. Monet kukista olivat kuihtuneet hänen poissa ollessaan, ilman hänen huolellista kosketustaan, ilman hänen omistautunutta huomiotaan, mutta jotkut kukkivat yhä itsepäisesti vastustuskykyisesti, kieltäytyen luovuttamasta. Kuten sinä, äiti, Antti kuiskasi orkideoille, kieltäydyt luovuttamasta, vastustat, ja huomenna tuon sinut takaisin kotiin, puutarhaasi, elämääsi. Lupasin korjata tämän, ja pidän lupaukseni. Aamu valkeni Helsingissä pilvisenä, mutta Antista se tuntui hänen elämänsä kirkkaimmalta päivältä. Hän ei ollut nukkunut, mutta se ei johtunut ahdistuksesta tai huolesta. Se johtui odotuksesta. Muutaman tunnin kuluttua hän näkisi äitinsä jälleen, ja tällä kertaa hän veisi hänet kotiin. Päivi, Maria ja tohtori Jokinen seurasivat häntä Toivonlähde-klinikalle. Paikka, joka päiviä aiemmin edusti sorron ja vääryyden symbolia, oli nyt poliisiautojen, syyttäjälaitoksen pakettiautojen ja tiedotusvälineiden ajoneuvojen ympäröimä. Klinikan moitteeton julkisivu näytti vähemmän mahtavalta julkisen tarkastelun alla, ikään kuin rakennus itse tietäisi, että sen salaisuudet oli paljastettu. KRP-pinnaan tutkijat kulkivat sisään ja ulos rakennuksesta kantaen laatikoita,
asiakirjoja, tietokoneita, arkistoja. Sisällä lääkäreitä ja hallintohenkilökuntaa kuulusteltiin, potilaskertomuksia takavarikoitiin, potilaita siirrettiin huolellisesti muihin laitoksiin riippumatonta arviointia varten. Antti ohitti turvatarkastuksen näyttäen oikeuden määräystä, joka antoi hänelle oikeuden hakea äitinsä. Virkailija saattoi hänet klinikan valkoisia ja steriilejä käytäviä pitkin huoneeseen, jossa Helena-rouva oli majoitettuna. Majoitettuna. Miten sopimaton sana kuvaamaan vankeutta, Antti ajatteli katkerasti. Kun ovi avautui ja hän näki hänet, hänen sydämensä särkyi ja täyttyi helpotuksesta samanaikaisesti. Helena-rouva istui sängyllä, yllään yksinkertainen sairaalatakki, hänen harmaat hiuksensa sekaisemmat kuin hän muisti. Hän oli laihempi, hänen ihonsa kalpea, silmät hieman lasittuneet lääkityksen jäännösvaikutuksesta, mutta kun hän katsoi ovea ja näki Antin, jotain syttyi noissa silmissä. Tunnistus, helpotus, rakkaus. Poikani, hän kuiskasi, hänen äänensä heikko, mutta selkeä. Sinä tulit. Antti ylitti huoneen 3 pitkällä askeleella ja kietoi hänet syliinsä, tuntien tämän vapisevan häntä vasten. Lupasin, että tulisin, äiti, hän sanoi, hänen äänensä sortuen. Lupasin, että veisin sinut pois täältä. Helena-rouva tarrautui poikaansa kuin tämä olisi ainoa vakaa asia maailmassa, joka oli muuttunut käsittämättömäksi. En ymmärtänyt, miksi he toivat minut tänne. Hän mutisi. Yritin selittää, etten ollut sairas, etten tarvinnut olla täällä. Mutta kukaan ei kuunnellut. He vain antoivat minulle lääkkeitä. Niin paljon lääkkeitä. Ja minusta tuli niin väsynyt, niin sekava. Tiedän, äiti. Tiedän. Mutta se on nyt ohi. Menemme kotiin. Syyttäjälaitoksen nimeämä lääkäri astui huoneeseen ja esittäytyi tohtori Maija Virtaseksi. Hän tekisi alustavan arvion Helena-rouvasta ennen kuin tämä voisi lähteä klinikalta. Arviointi kesti noin 30 minuuttia. Tohtori esitti yksinkertaisia kysymyksiä ajallisesta ja paikallisesta orientaatiosta, tarkisti elintoiminnot, kävi läpi viime päivinä annetun lääkityshistorian. Hänen ilmeensä vakavoitui jokaisen löydön myötä. Kun hän oli valmis, hän kutsui Antin huoneen ulkopuolelle. Herra Korhonen, hän sanoi ammattimaisella, mutta selvästi, närkästyneellä äänellä, äitinne on altistettu massiivisille annoksille rauhoittavia ja psykoosilääkkeitä täysin tarpeettomasti. Ei ole mitään todisteita mistään mielenterveyshäiriöstä, joka oikeuttaisi tämän hoidon. Se, mitä hänelle tehtiin, oli suoraan sanottuna rikollista. Toipuuko hän, Antti kysyi hänen äänensä jännittyneenä. Ajan kanssa kyllä. Onneksi hoitojakso oli suhteellisen lyhyt. Muutama viikko lisää tämän lääkityksen alla ja vahingot olisivat voineet olla pysyviä. Mutta asianmukaisella seurannalla, lääkkeiden asteittaisella lopettamisella ja suurella huolenpidolla hänen pitäisi palata normaaliin tilaansa. Antti tunsi kyynelten polttavan silmiään. Kiitos, tohtori. Huolenpidostanne. Tohtori Virtanen nyökkäsi. Määrään suunnitelman lääkkeiden vieroitukseen ja suosittelen psykologista tukea auttamaan häntä käsittelemään tämän kokemuksen traumaa. Kenenkään ei pitäisi joutua kokemaan sitä, mitä äitinne koki. Kun Antti palasi huoneeseen, hän löysi Marian puhumassa lempeästi Helena-rouvalle, selittäen kuka hän oli ja miten hän oli auttanut paljastamaan totuuden. Helena-rouva kuunteli tarkkaavaisesti ja jäännössekavuudesta huolimatta Antti näki älykkyyden yhä loistavan hänen silmissään. Hänen äitinsä oli vahva. Hän oli selvinnyt tästä, ja ajan ja rakkauden myötä hän toipuisi täysin. Klinikalta lähtö tallennettiin useiden tiedotusvälineiden kameroihin. Antti suojeli äitiään salamavaloilta, kietomalla hänet takkiin ja ohjaamalla hänet hellästi autoon. Maria oli jo valmistellut lehdistötiedotteen, jonka Antti luki nopeasti. Lausunto, jossa pyydettiin perheelle yksityisyyttä Helena-rouvan toipumisen aikana, kiitettiin yleisön tukea ja vahvistettiin sitoutuminen täydelliseen oikeuteen kaikille järjestelmän uhreille. Kotimatkalla Helena-rouva nojasi päänsä Antin olkapäähän, kuten hänellä oli tapana tehdä, kun tämä oli lapsi. Minulla oli niin ikävä orkideoitani,
hän sanoi hiljaa. Ovatkohan ne vielä elossa? Jotkut ovat, äiti, ja hoidamme niitä yhdessä. Saamme puutarhan kukkimaan uudelleen. Palattuaan huvilaan ensimmäinen asia, jonka Helena rouva pyysi, oli lämmin kylpy ja puhtaat vaatteet. Kotiapulaiset, jotka olivat olleet syvästi järkyttyneitä tapahtuneesta, ottivat hänet vastaan helpotuksen kyynelin ja auttoivat häntä äidillisellä huolenpidolla. Kun Helena rouva laskeutui portaita tuntia myöhemmin, yllään yksi suosikkimekoistaan, hiukset pestyinä ja kammattuina, hän näytti enemmän itseltään. Yhä hauras, yhä koettelemuksen rasittama, mutta epäilemättä sama vahva nainen, jonka Antti oli aina tuntenut. Hän meni suoraan puutarhaan polvistuen varovasti orkideoiden viereen. Hänen vapisevat kätensä koskettivat herkkiä terälehtiä tuttuudella ja rakkaudella. Raukkakukat, hän mutisi. Tunsivat minun poissaolonikin. Antti polvistui hänen viereensä. Hoidamme niitä yhdessä, äiti. En matkusta enää niin paljon. En jätä sinua enää yksin. Helena rouva kääntyi katsomaan häntä ja Antti näki kyyneleitä hänen silmissään. Pelastit minut, poikani. Kun olin siellä sekaavana peloissani, pidin kiinni varmuudesta, että et hylkäisi minua. Ja olin oikeassa. Antti halasi häntä hellästi, tuntien hänen haurautensa, mutta myös sen sitkeän voiman, joka oli aina määritellyt häntä. Olen aina täällä sinua varten, äiti. Aina. Sillä välin myrsky, jonka Antti, Maria ja heidän liittolaisensa olivat päästäneet valloilleen, jatkoi kasvuaan. Poliisitutkinta syveni, haarautuen useisiin suuntiin. Pankkitilejä jäädytettiin, asiakirjoja analysoitiin, todistajia kuultiin. Laura yritti paeta. 2 päivää Marian artikkelin julkaisun jälkeen hän otti lennon Viroon, suunnitellen sieltä jatkavansa johonkin maahan, jolla ei ollut luovutussopimusta Suomen kanssa. Mutta Interpol oli jo hälytetty. Hänet pidätettiin Tallinnan lentokentällä ja luovutettiin takaisin Suomeen muutamassa päivässä. Lauran paluu oli julkinen spektaakkeli. Käsiraudoissa KRP-imästen tutkijoiden saattamana, astumassa poliisiautoon kameroiden ja raivostuneen väkijoukon tarkkailevien silmien alla, joka oli kokoontunut näkemään hänen viemisensä vankilaan. Nainen, joka viikkoja aiemmin huokui itseluottamusta ja kontrollia, näytti nyt pieneltä pelokkaalta lyödyltä. Mikael oli murtunut. Kun Antti vihdoin tapasi poikansa Helena rouvan pelastamisen jälkeen, Mikael itki kuin ei ollut itkenyt lapsuuden jälkeen. En tiennyt, isä, hän nyyhkytti. Vannon, etten tiennyt kaiken laajuutta. Laura sanoi minulle, että se oli mummin parhaaksi, että lääkärit tiesivät mitä tekivät. Olin pelkuri, olin heikko. Antti halasi poikaansa, tuntien oman raivonsa ja katkeruutensa taistelevan isällistä rakkautta vastaan. Sinua manipuloitiin, Mikael, kuten muitakin manipuloitiin. Mutta nyt sinulla on mahdollisuus tehdä oikein, todistaa Lauraa vastaan, auttaa varmistamaan, että hän ja kaikki osalliset maksavat rikoksistaan. Mikael suostui ja päätti tehdä täyden yhteistyön tutkinnan kanssa. Hänen äitinsä, joka oli siihen asti ollut poissa hänen elämästään, ilmestyi uudelleen tarjoten tukea. Se oli nainen, jonka kanssa Antilla oli ollut lyhyt suhde vuosikymmeniä sitten, suhde, joka ei ollut toiminut, mutta josta oli syntynyt Mikael. Hän ei ollut koskaan ollut kovin läsnä poikansa elämässä, mikä oli aina painanut Antin omaa tuntoa hänen vastuullaan. Mutta nyt, nähdessään Mikaelin haavoittuvana ja perheen tarpeessa, hän palasi, ja yhdessä he alkoivat auttaa häntä rakentamaan elämäänsä uudelleen. Oikeudenkäynti alkoi 3 kuukautta myöhemmin. Oikeussali oli joka päivä täynnä, jonojen muodostuessa jo aamun varhaisina tunteina ihmisistä, jotka halusivat seurata maan järkyttäneen tapauksen etenemistä. Lauraa syytettiin useista rikoksista, törkeästä petoksesta, törkeästä kavalluksesta, järjestäytyneen rikollisryhmän toimintaan osallistumisesta, väärennyksestä ja muusta. Syyttäjät esittivät pinon todisteita, taloudellisia asiakirjoja, jotka osoittivat laittoman rahavirran, uhrien ja järjestelmän tuhoamien perheiden todistajan lausuntoja, tuhoisa äänite, jossa Laura tunnusti kaiken.
Mutta oikeudenkäynnin vaikuttavin hetki oli, kun Helena Rouva nousi todistajan aitioon. Hän oli toipunut huomattavasti viikkojen aikana vapautumisensa jälkeen. Asianmukaisen lääketieteellisen seurannan, terapian ja perheen rakkauden avulla hänen teräväjärkisyytensä ja voimansa olivat palanneet täysin. Pukeutuneena eleganttiin, mutta hillittyyn pukuun, Helena Rouva puhui selkeällä ja lujalla äänellä kokemuksestaan. Hän kuvaili pelkoa, jonka tunsi, kun virkapukuiset miehet repivät hänet kotoaan. Avuttomuutta olla lukittuna vieraaseen huoneeseen, lääkittynä vastoin tahtoaan. Kasvavaa sekavuutta, jonka aiheuttivat lääkkeet, jotka tekivät hänet tokkuraiseksi ja kykenemättömäksi ajattelemaan selkeästi. Ja lopulta kauhua tajuta, ettei kukaan uskonut hänen vakuuttelujaan järkevyydestään. Mietin, tulisinko todella hulluksi, hän sanoi, hänen äänensä murtuen hieman ensimmäistä kertaa. Jos lääkitys jatkuisi, jos eristys jatkuisi, jos kukaan ei tulisi pelastamaan minua. Ajattelin kuolevani siihen paikkaan, kaukana kodistani, orkideoistani, pojastani. Ja kaikki ahneuden vuoksi, kaikki siksi, että joku päätti, että elämäni oli vähemmän arvokas kuin rahani. Oikeussalissa ei ollut kuivaa silmää. Jopa tuomari, kokenut mies, joka oli tottunut vaikeisiin tapauksiin, joutui pitämään hetken tauon kerätäkseen itsensä. Myös muut todistivat. Anna Mäkelä puhui menettämästään isästä. Tohtori Jokinen yksilöi havaitsemansa epäkohdat. Maria esitti kaiken keräämänsä aineiston. Perhe toisensa jälkeen jakoi samanlaisia tarinoita menetyksestä, manipuloinnista ja vääryydestä. Myös Lauran rikoskumppanit tuomittiin. Lääkärit, jotka allekirjoittivat vääriä lausuntoja. Tuomari Antero Kivi, joka oli hyväksynyt hoitoonmääräyksiä ilman asianmukaista huolellisuutta. Toivonlähdeklinikan johtajat, jotka helpottivat järjestelmää. Asianajajat, jotka valmistelivat petollisia asiakirjoja. Jokainen kohtasi omat syytteensä, omat tuomionsa, omat rangaistuksensa. Kun lopullinen tuomio luettiin 3 kuukautta oikeudenkäynnin alkamisen jälkeen, rangaistus oli ankara. Laura tuomittiin 88 vuodeksi vankeuteen. Ei ehdonalaista vapautta ensimmäisten 10 vuoden aikana. Hänen omaisuutensa takavarikoitiin uhrien korvaamiseksi. Hänen rikoskumppaninsa saivat tuomioita 8–20 vuoteen, riippuen osallisuuden tasosta. Toivonlähdeklinikka suljettiin pysyvästi. Sen rakennus muutettaisiin haavoittuvien vanhusten tukikeskukseksi, ironia, joka ei jäänyt keneltäkään huomaamatta. Ja ehkä tärkeimpänä seurauksena aloitettiin laaja uudistustahdosta riippumattomien hoitojen järjestelmässä. Uusia suojakeinoja otettiin käyttöön. Riippumattomista lääketieteellisistä arvioinneista tuli pakollisia. Oikeusprosessi sai lisää valvontaa ja läpinäkyvyyttä. Kaikki sen varmistamiseksi, että kauhu, jonka Helena Rouva ja niin monet muut kokivat, ei voisi enää koskaan tapahtua. Vuosi Helena Rouvan pelastamisen jälkeen Antti järjesti erityisen seremonian huvilassaan. Uhrien perheenjäsenet, toimittajat, asianajajat, eettiset lääkärit, kaikki kutsuttiin. Se oli virallinen Helena Korhosen säätiön haavoittuvien vanhusten suojelemiseksi perustamistilaisuus. Säätiö tarjoaisi ilmaista oikeusapua perheille, jotka epäilevät manipulointia. Koulutusta vanhusten oikeuksista. Psykologista tukea petollisten hoitoonmääräysten uhreille ja työskentelisi aktiivisesti viranomaisten kanssa valvoakseen ja parantaakseen mielenterveysjärjestelmää Suomessa. Helena Rouva, nyt täysin toipunut ja elinvoimaisempi kuin koskaan, oli ensimmäinen puhuja seremoniassa. Hän oli puutarhassaan, ympäröitynä orkideoilla, joita hän oli hoitanut niin omistautuneesti, kukilla, jotka nyt kukkivat kaikessa loistossaan. Selvisin jostain, mitä kenenkään ei pitäisi joutua selviämään, hän aloitti, hänen luja äänensä tavoittain kaikki läsnäolijat. Minut revittiin kotoani elämästäni, kohdeltiin kuin olisin henkisesti vajaavainen, kun olin täysin teräväjärkinen. Lääkittiin, kunnes melkein menetin järkeni. Ja kaikki ahneuden vuoksi. Kaikki siksi, että omaisuuteni oli arvokkaampaa kuin ihmisyyteni.
Hän piti tauon katsoen Anttia ylpeydellä ja rakkaudella. Mutta poikani ei luovuttanut minun suhteeni, eivätkä liittolaiset, jotka hän löysi matkan varrella. Maria Salminen, joka vaaransi uransa paljastaakseen totuuden, asianajaja Päivi Lehtonen, joka taisteli väsymättä oikeusjärjestelmässä, tohtori Harri Jokinen, jolla oli rohkeutta ilmiantaa tietäen seuraukset, ja niin monet muut, jotka kieltäytyivät hyväksymästä vääryyttä. Yleisö taputti ja Helena Rouva hymyili. Tämä säätiö on olemassa varmistaakseen, etteivät muut perheet joudu kokemaan sitä, mitä me koimme, suojelemaan haavoittuvimpia keskuudessamme, muistuttamaan yhteiskuntaa siitä, että vanhukset eivät ole kertakäyttötavaraa, että heidän elämällään on arvo riippumatta siitä, kuinka paljon rahaa heillä on. Antti nousi puutarhaan pystytetylle improvisoidulle lavalle ja asettui äitinsä viereen. Hän katsoi kokoontunutta väkijoukkoa nähden kärsineiden, taistelleiden, voittaneiden ihmisten kasvoja. Tämä säätiö on enemmän kuin organisaatio, hän sanoi. Se on sitoumus. Sitoumus siihen, ettemme enää koskaan salli järjestelmän käyttöä perheiden tuhoamiseen. Varmistamaan, että ahneus ja korruptio eivät voita rakkautta ja ihmisyyttä. Seuraavina kuukausina Helena Korhosen säätiö kasvoi nopeasti. Tapauksia saapui kaikkialta Suomesta. Epätoivoiset perheet etsivät apua, haavoittuvat vanhukset tarvitsivat suojelua, ilmoituksia epäkohdista muissa laitoksissa. Ja säätiö vastasi jokaiseen kutsuun, tutkien, puuttuen asiaan, taistellen. Maria jatkoi journalistista työtään, nyt keskittyen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden ja haavoittuvien suojelun kysymyksiin. Hänen reportaasinsa voittivat kansallisia ja kansainvälisiä palkintoja. Hänestä tuli arvostettu ääni, jota varjoissa toimivat pelkäsivät ja valoa etsivät juhlivat. Tohtori Jokinen löysi paikan julkisesta sairaalasta, jossa hän saattoi harjoittaa lääketiedettä eettisesti ja rehellisesti. Hänestä tuli myös säätiön konsultti, joka auttoi tunnistamaan epäilyttäviä tapauksia ja kouluttamaan muita ammattilaisia petollisten hoitoonmääräysten merkeistä. Päivi laajensi asianajotoimintaansa erikoistuen vanhusten ja vajaavaltaisten oikeuksiin. Hän tarjosi osan ajastaan ilmaiseksi säätiön kautta, varmistaen, että oikeus ei olisi vain rikkaiden etuoikeus. Mikael, erottuaan Laurasta ja käytyään läpi laajan terapian, rakensi hitaasti elämänsä uudelleen. Hän sopi täysin Antin ja Helena Rouvan kanssa. Hän alkoi työskennellä perheyrityksessä, tällä kertaa uudistuneella tarkoituksella ja tietoisena etuoikeuksiin liittyvistä vastuista. Ja Helena Rouva, sitkeä selviytyjä kaiken keskellä, kukoisti kuin rakkaat orkideansa. Hänestä tuli säätiön kasvot, matkustaen ympäri maata jakamassa tarinaansa, inspiroiden muita taistelemaan, vastustamaan, olemaan koskaan luovuttamatta. 75-vuotiaana hänellä oli enemmän energiaa ja tarkoitusta kuin monilla puolet hänen ikäisillään. Eräänä sunnuntai-iltapäivänä, 1,5 vuotta vapautumisensa jälkeen, Antti löysi äitinsä puutarhasta kuten aina. Hän leikkasi hellävaraisesti orkideoita, hyräillen vanhaa melodiaa, jonka hän muisti lapsuudestaan. Miten kukkasi voivat, äiti? Hän kysyi ja istui hänen viereensä. Kukkivat, hän vastasi hymyillen. Kuten mekin, melkein kuoltuamme me kukoistamme. Antti otti hänen kätensä, katsellen ajan ja elämän jättämiä jälkiä tuossa ihossa. Olet vahvin ihminen, jonka tunnen. Helena Rouva puristi poikansa kättä. En ole vahva, rakas, vain itsepäinen. Kieltäydyin luovuttamasta. Kieltäydyin antamasta heidän murtaa minua, ja minulla oli sinut antamassa syyn taistella. Olen aina täällä, äiti. Tiedän, poikani, olen aina tiennyt. He istuivat siinä mukavassa hiljaisuudessa, orkideoiden ympäröimänä, jotka olivat todistaneet kaiken. Kukat, jotka kuihtuivat Helena Rouvan poissa ollessa ja kukkivat hänen palattuaan. Täydellisiä symboleja sitkeydestä, kauneudesta ja kyvystä selviytyä jopa ankarimmissa olosuhteissa. Helena Rouvan ja Antin tarinasta tuli inspiraatio todellisille muutoksille järjestelmässä. Lakeja uudistettiin, suojakeinoja vahvistettiin
Ja vaikka taistelu korruptiota ja hyväksikäyttöä vastaan ei koskaan päättyisi kokonaan, ainakin nyt oli valppaita vartijoita. Oli ihmisiä, jotka olivat valmiita taistelemaan, oli toivoa. Ja Eiran huvilassa Helsingissä, puutarhassa täynnä orkideoita, äiti ja hänen poikansa löysivät rauhan, löysivät parantumisen, löysivät tien takaisin toistensa luo melkein menetettyään kaiken, koska lopulta ei voittanut raha, ei valta tai yhteydet tai lailliset manipuloinnit. Voitti rakkaus, pojan rakkaus äitiään kohtaan, rakkaus, joka kieltäytyi hyväksymästä vääryyttä, rakkaus, joka siirsi vuoria, kaatoi korruption imperiumeja ja toi valoa sinne, missä oli vain pimeyttä. Ja se rakkaus, niin puhdas ja horjumaton kuin kukkimaan jatkavat orkideat, oli todellinen perintö, jonka Helena rouva ja Antti jättäisivät maailmalle. Tarinan loppu. Rakkaat kuuntelijat, toivomme, että Helena rouvan ja Antin tarina kosketti syvästi sydäntänne. Jos tämä taistelun, rakkauden ja oikeudenmukaisuuden matka liikutti sinua, jätä tykkäys, tilaa kanava ja kerro kommenteissa, mikä hetki kosketti sinua eniten. Oliko se Antin rohkeus kohdata korruptio, Helena rouvan sitkeys? Marian päättäväisyys paljastaa totuus. Joka päivä tuomme teille tällaisia intensiivisiä tarinoita, jotka paljastavat ihmisyyden syvimmän puolen, kohtaamamme haasteet ja voiman, jonka löydämme, kun kieltäydymme luovuttamasta niiden suhteen, joita rakastamme. Osallistumisesi kommentteihin inspiroi uusia tarinoita ja vahvistaa yhteisöämme. Nähdään seuraavassa jaksossa, jossa on jälleen kertomus, joka saa sinut pohtimaan perhettä, oikeudenmukaisuutta ja rakkauden muuttavaa voimaa. Nähdään pian.